Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tällä kertaa meillä onkin mielenkiintoinen jakso luvassa ja erittäin mielenkiintoinen vieras. Mulla on nimittäin vieraana kotiinpaluusiskoni, kansalaisaktivisti, kansanparantaja ja amazonialaisen kasvilääkinnän harjoittaja Henna-Maria Vermeulen. Tämä oli ihan äärettömän mielenkiintoinen jakso. Me sukelletaan nimittäin Henna-Marian kanssa voimakasvien eli niin sanottujen enteogeenien maailmaan. Puhumme monista eri kasveista, mutta ennen kaikkea ayahuascasta. Mitä tuo ayahuasca on? Tai voisiko sanoa, että mikä ayahuasca on ja miksi sitä on käytetty Amazonin viidakoissa tuhansia vuosia parantamaan ihmisiä? Mitä nuo voimakasvit voi meille tarjota ja miksi täällä länsimaissa suhtaudutaan voimakasveihin niin äärettömän vähättelevästi? Onko ayahuasca huumausaine vai onko se jotain paljon enemmän? Mä toivon, että sä katsot tämän jakson avoimin mielin, sillä mä ainakin opin aivan valtavan määrän uusia asioita tämän keskustelun aikana. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta ja tästä podcastista, niin paina tällekin jaksolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tää video jakoon sun omissa somekanavissa ja jätä lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää ayahuascasta ja näistä muista voimakasveista. Mutta pidemmittä puheitta, sukelletaan tämän tuoreen jakson pariin. Eli Väärinajattelija-podcastin jakso numero 13 ja vieraana Henna-Maria Vermeulen. Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Ja tällä kertaa meillä onkin mielenkiintoinen jakso tulossa. Mulla on vieraana mun kotiinpaluusiskoni, kansalaisaktivisti, kansanparantaja, amazonialaisen kasvilääkinnän harjoittaja Henna-Maria Vermeulen. Oikein paljon tervetuloa Väärinajattelija-podcastiin. Kiitos Antti, kiitos valtavasti kutsusta, ihanaa olla täällä. Ihan mahtavaa, kun oot vieraana tässä. Mä luulen, että meillä tulee ihan todella mielenkiintoinen juttutuokio tänään, koska me ajateltiin Henna-Marian kanssa, että puhutaan nyt tuosta niin kuin kasvilääkinnästä, niin sanotuista voimakasveista, kasvien viisaudesta ja siitä niin kuin henkisestä puolesta, joten tänään niin kuin sukelletaan oikeasti niin kuin sen aihealueen syvään päätyyn. Mutta mulla on Henna ollut tässä podcastissa tapana kysyä kaksi kysymystä kaikilta, ja mä nyt esitän tämän ensimmäisen kysymyksen sulle. Eli jos sä oot uusi tuttavuus jollekin katsojalle tai kuulijalle, niin miten sä kertoisit omin sanoin, kuka on Henna-Maria Vermeulen? Joo, moikka vaan. Ihana tavata. Jos ollaan tällä tavalla ensikosketuksissa nyt tämän videon parissa. Mä oon tämmönen seikkailija, etsijä, runoilija sielu. Ja mä oon ulkosuomalaisena täällä Espanjassa asustelen. Oon nyt 11 vuotta asunut Suomen ulkopuolella. Ja mä oon hyvin varhaisesta iästä ollut kiinnostunut ihmisyydestä ja henkisyydestä ja kaikesta niin kuin sitä elämän rikkaudesta ja näkymättömästä puolesta. Ja mä aluksi tutkiskelin sitä teatterin kautta, eli meillä on siinä Antti sunkaan yhteistä. Se oli sellainen tapa, millä mä ammensin itsestäni jotain syvempää, mitä tuntuu, että ehkä
tämä nykyyhteiskunta ja kulttuuri ei niin suo meidän ilmaisevan. Eli ilmaisutaide oli semmoinen, joka aina veti puoleensa. Eli kävin ilmaisutaidon lukion tykin siellä Tampereella ja sitten sen jälkeen muutin Lontooseen. Välissä olin kyllä myös yliopistossa opiskelemassa vähän kielitieteitä ja kääntämistä, mutta sitten toisen vuoden jälkeen se valkesi, että tämä ei ole meikäläisen tie, se akateeminen tie, eli kyllä ne taiteet silti niin kuin veti paljon enemmän puoleensa, niin sitten mä muutin Lontooseen ja siellä jatkoin sitten teatteriopiskelua ja mulla oli siellä mentori ja kuitenkin hyvin pian sitten löysin, että sielläkin teatteriala oli aika lailla politisoitu ala ja mulle kerrottiin aika pian, että suomalaisena mun niin kuin teatterikokemukset tai näyttelijäkokemukset, niin niitä ei tavallaan lasketa. Eli mulla pitäisi olla niin kuin Englannista niitä krediittejä. Ja että jos haluan ikinä vaikka johonkin shakespeareläiseen näytelmään mukaan, niin se ei tule onnistumaan, koska mä en ole englantilainen. Eli vaikka mä kuinka saisin sen aksentin kuntoon, niin se ei tule onnistumaan. Eli siinä vaiheessa niin kuin sit se teatteriunelma jollain lailla alkoi niin kuin rakoille ja aloin ymmärtää, että ehkä tämä ei kuitenkaan ole se tapa, millä mä pääsen syvälle sinne ihmisyyteen. Että tässä on liikaa tämmöisiä niin kuin esteitä. Ja silloin mä itse asiassa harkitsin, että mä lähtisin mukaan semmoiseen hyvän tekeväisyysprojektiin, missä uudistetaan intialaista ikivanhaa sademetsää tuolla Chennaissa. Ja mä aloin säästämään siihen rahaa ja olin jo valmis muuttamaan sinne, kun mä sitten tapasin mun miehen Richin Lontoossa. Hän on kans taiteilija, hän on musantuottaja ja muusikko. Ja hän oli itse asiassa juuri ollut siellä Perun sademetsässä ikivanhoissa seremonioissa Ajovaskan kanssa. Ja hän kertoi siitä omasta matkastaan ja siitä, kuinka se avasi niin kuin hänen ymmärryksensä sielusta ja henkisyydestä ja isyydestä ja maailmasta. Ja kuinka eheyttävä, kaunis matka se oli. Ja se kyllä saman tien herätti itsessä sellaisen aivan valtavan kiinnostuksen, että mikä tämä on tämä asia, ja en ollut siitä ikinä kuullut. No, myös mulla on ollut lapsuudessa haasteita ja niin kuin traumoja olen kokenut, ja varsinkin nuoruudessa itse asiassa mun ensimmäinen poikaystäväni, hän tappoi itsensä, kun mä olin 20-vuotias, joo. Eli no tässä tulee vähän tämmöinen mun jo niin kuin bioelämän matka, niin kuin kuka olen kysymykseen vastaus. Niin, eli se teatteri auttoi mua myös tämän niin kuin trauman hoitamisessa. Se oli yksi asia, niin kuin mikä mua auttoi käsittelemään sitä kipua ja sitä surua. Niin sitten tietysti kun mä kuulin näistä kasvilääkkeistä ja siitä seremoniallisesta sielunhoidosta, niin sisällä tuntui, että kaikki luurangot lähti liikkeelle, että hei, jos tämä olisi se, mikä oikeasti sais mut sen surun äärelle ja löytämään niin kuin sisäisen rauhan. Et mä en ollut sitä pystynyt kuitenkaan niin kuin millään keinoin täysin hoitamaan, vaan olin niin kuin ikään kuin sullonut sen jonnekin tonne tosi syvälle ja lakkasin puhumasta siitä koko asiasta tai kertomasta edes kenellekään, että mulla on tämmöinen asia tapahtunut elämässä. Ja sitten tosiaan me mentiin yhdessä mun miehen kanssa sinne Amazoniin 9 vuotta sitten. Ja niissä seremonioissa mä todellakin sain niin kuin tarkasteltua sitä traumaa ja niitä haavoja ja vapautettua sen aivan käsittämättömän tuskan ja syyllisyyden tunnon myös, mikä mulla oli, kun mä en ollut voinut pelastaa tätä ihmistä, tätä mun ensimmäistä poikaystävää. Ja se paraneminen oli niin ihmeellinen kokemus niin kuin perustavanlaatuinen vapautumisen kokemus. Että siitä mulle syttyi semmoinen kipinä, että mä haluan oppia tämän tradition, mä haluan niin kuin tuoda tämän viisauden ja tämän perinteen niin kuin niille ihmisille mun elämässä, jotka myös kärsii. Paljon läheisiä ja ystäviä. Ja niin, se oli ensimmäinen se ajatus oli, että kunhan mä voisin heitä auttaa. Ei niinkään se, että tästä tulisi mulle ammatti, mutta se, että jos mä joku päivä voisin heitä auttaa, niin siitä tuli sellainen kutsumus. Ja sitten hyvin pian sen jälkeen kummatkin, sekä minä että Richi, niin päädyttiin opiskelemaan tätä
Eli me pakattiin meidän elämät Lontoossa ja myytiin kaikki ja muutettiin Peru-viidakkoon 2015. Ja se on ollut ihan huikea tie tietysti. Ja muuttanut aivan täysin ja avannut mun niin kuin maailmankatsomuksen ja elämänkatsomuksen ja kasvattanut mua ihmisenä ja on saanut eheytyä aivan valtavasti. Eli se on ollut se niin kuin mun elämän tärkein valinta ja tärkein niin kuin tie, mikä on auennut, on näiden kasvien myötä. Ja sitten sen myötä myös, kun on oppinut parantamisen taitoa, niin totta kai on tullut kutsumus myös niin kuin lähtee niin kuin tuomaan sitä viisautta, mitä on tuolla saanut, niin myös yhteiskunnallisella tasolla niin kuin ihmisille. Eli parantajan tie ei ole ikinä pelkästään itsensä parantamista tai niin kuin yksilön tukemista, vaan sen täytyy myös niin kuin tulla siihen kollektiivin tasolle. Eli sitä kautta sitten on myös paljon toiminut aktivistina. Ja nimenomaan ihmisarvoa ja lääketieteellistä vapautta ja ihmisyyttä ollut puolustamassa. Se on ehkä sellainen lyhyt pähkinänkuoressa. Siitä jäi paljon kyllä pois, mutta anyway, sellainen nainen mä oon. Sulla on kyllä ihan mieletön toi matka, minkä sä oot käynyt läpi. Ja kyllä mä tiesinkin, että sulla on toi teatteritausta olemassa, mutta nyt tavallaan aukesi vielä enemmän. Mä tiedän, että miten hierarkinen se on tosiaan se brittijärjestelmä, niin siellä tosiaan tulee aika äkkiä rajat vastaan tälleen skandinaavisena näyttelijänä. Ja kyllä se on mielenkiintoista, että tosi monilla henkisillä ihmisillä niin on joku sellainen luova juttu. Ja näyttelijän työ on myös, se on jonkinlaista energian kanavointiahan se on ja traumatyötä. Sitähän siinä tehdään ja mä jossain kohtaa haluan siitä tehdä ihan erikseen jakson siitä syvemmästä puolesta, mikä siihen liittyy. Mutta niin, ootko sä ollut semmoinen henkisen tien kulkija ihan nuoresta asti? Vai tuliko sulla joku sellainen havahtumisen piste tai millä tavalla sulla on kulkenut toi sun henkinen polku? Mä oon ollut ihan pikkutyttönä, mä oon ollut tosi sellainen, niin kuin, että mulla on ollut aika avoimet aistit ja tiedän, että äiti on kertonut, että mulla on ollut välillä semmoisia etiäisiä tai on niin kuin istunut mun huoneessa ja laulellut enkeleille kuulemma, kattellut taivaaseen. Ja, että ollut pienenä tyttönä tosissaan kyllä hyvinkin kosketuksessa sinne niin kuin henkiseen maailmaan. Mutta sitten yhteiskunnan sen niin kuin boksin myötä aika lailla niin kuin vieraannuin niistä niin kuin aisteista ja siitä tavasta olla. Että se oli sitten sen mun ensimmäisen poikaystävän kuoleman myötä, kun tavallaan tosi rajulla tavalla tuli se herätys sitten. Että se oli se havahtumisen aika mulle ja sellainen elämän uudelleen priorisointi ja suurten kysymysten äärelle tuleminen. Että kun niinku tuntui, että elämästä vietiin täysin pohja ja sitten kun se kuolema oli niin lähellä, että se kysymys siitä, että mitä tälle ihmiselle tapahtuu, että kun se ei tuntunut ollenkaan, että hän on poissa. Että häntä ei ole niin kuin enää mun elämässä, mutta jotenkin tuntuu, että se rakkaus oli silti aivan yhtä lailla niin kuin edelleen olemassa. Niin se alkoi tuntumaan, että se elämä ei lopu siihen, että se ruumis kuolee, vaan että sillä täytyy olla jatkumoa. Se alkoi tulee niin kuin henkilökohtaisella tasolla semmoisia kokemuksia, että ja on olemassa suurempaa viisautta ja läsnäolo, kuin mitä me voidaan meidän niin kuin näillä tavallisilla aisteilla aistia. Että se oli sen mun tosiaan poikaystävän itsemurhan myötä, kun tuli semmoinen valtava ravistelu ja herääminen omassa elämässä silloin 20-vuotiaana. Joo, aika rankkaa kautta sullakin on tullut toi niin kuin havahtuminen asioihin ja vielä tuollaisen niin kuin aika varmasti syvän traumatyön kautta. Ja mä mietin, että päästäisiköhän me tästä, totta kai mä haluan niin kuin puhua siitä sun polusta, eli mitä siellä niin kuin perussa sitten sulle aukesi, kun sä sinne lähdit. Mutta otetaan semmoinen kevyt kosketus noihin voimakasveihin. Oliko se ayahuasca, joka sulla niin kuin
auttoi prosessoimaan sitä surutyötä ja niitä sisäänpakattuja tunteita. Voiko se siitä niin kun sun ensikosketuksesta kertoo jotain, koska mä luulen, että ihmisillä on hyvin suppea kuva tai ei välttämättä edes ymmärretä, että mikä se ayahuasca oikeastaan on. Ja jatkokysymys, että mikä Joo. se oikeastaan on? No ehkä mä aloitan siitä, että mikä se oikeastaan on, ja sitten mä voin alkaa kertoa sitä mun henkilökohtaista tietä tämän kasvin kanssa. Mutta mulla on itse asiassa tässä ihan fyysisesti näyttää. Tämä on Banisteriopsis kaapi tieteelliseltä nimeltä, eli niin kuin ayahuasca köynnös. Ja sen kun leikkaa, niin siellä on aina kukka, tämmöinen kukka sisällä. Se on tosi ihmeellinen, miten se kasvaa. Ja tämä kasvaa niin kuin viidakon puiden ympärille kietoutuu. Eli tämä on niin kuin liaani köynnöskasvi. Ja alkuperäisheimot ja niin kuin natiivit kertoo, että sen takia, että kun tämä kasvi kasvaa tällä tavalla niin kuin kaikkiin niihin sademetsän puihin kietoutuen, niin tämän kasvin sisällä on koko sen sademetsän muisti, koko sen sademetsän tietoisuus. Ja siksi tätä kutsutaan äidiksi, eli tämä on niin kuin olisi äiti maa yhden kasvin sisällä. Ja tämä on tosiaan se köynnös, mutta sitten itse se ayahuasca keitos, mitä juodaan, niin siihen lisätään myös psykotria viridis, eli chakruuna lehtiä. Se on se niin kuin kaikista yleisin yhdistelmä, eli se on yhdistelmä juoma. Eli siinä on tämä köynnöskasvi plus sitten lehtiä, jotka sisältää DMT:tä. Ja se DMT on semmoinen kemikaali, jota meidän omat aivot myös tuottaa. Ja sitä on itse asiassa ihan kaikessa kasvi- ja eläinkunnassa. Eli se on semmoinen aine, joka on meille erittäin tuttu ja luonnollinen, koska meidän omat aivot tuottaa sitä. Ja se lehdessä oleva se DMT, se ikään kuin voimistaa tämän ayahuasca-köynnöksen vaikutusta. Ja taas sitten ayahuascassa on MAO-iitä, eli niin kuin MAO-inhibitaattoria, joka sitten auttaa meitä niin kuin sulattamaan niitä lehtiä, sitä DMT:tä. Eli se on tämmöinen todella ihmeellinen niin kuin symbioosi, synergeettinen vaikutus, mitä näillä kahdella kasvilla on. Mutta se itse viisaus ja se niin kuin henkinen puoli tulee sieltä köynnöksestä. Ja sen takia sitä kasviyhdistelmää silti nimetään ayahuascaksi. Ja ayahuascaakin voisi ottaa sellaisenaan, ja siitä tulisi kyllä ne kasvin vaikutukset, jos sitä vaan joisi tosi paljon. Eli se vaatisi sitä, että sitä pitäisi juoda niin kuin litra kaupalla sitä teetä. Että kun siihen lisätään ne lehdet, niin se aiheuttaa sen, että sitä tarvii juoda paljon vähemmän. Eli se on niin kuin katalysaattori, se chakruuna. Ja se chakruuna tosiaan niin kuin antaa sille ayahuascan vaikutukselle sen niin kuin moottorin, ja se niin kuin nopeuttaa sitä, ja se antaa sille väriä ja voimaa, mutta se itse vaikutus tulee kuitenkin perinpohjaisesti sieltä ayahuascasta. Ja tätä on tietysti monet tiedemiehet ihmetellyt, että mistä tämmöinen yhdistelmä on löytynyt, kun sademetsässä on monta sataa tuhatta eri kasvilajia, että miten juuri nämä kaksi kasvia toimii niin synergeettisesti, ja että ne niin kuin keho pystyy niin kuin sulattamaan ja ottamaan ne lääkeaineet niin täydellisellä tavalla, koska nämä kaksi kasvia toimii symbioosissa. Että miten se on mahdollista? Niin totta kai sitten ne paikalliset parantajat on sanonut, että no, meitä on niin kuin henki ohjannut. Että tämä on meille näytetty näyissä ja unissa ja visioissa. Ja sitä ei tietysti tiedemiehet pysty ymmärtämään, että miten se voi olla niin. Koska se on hyvin harva kasvi, että tämmöinen yhdistelmä on mahdollista. Mutta tosiaan niin tämä kasvilääke on ollut käytössä Amazonin heimojen parissa jo tuhansia vuosia. Tällä hetkellä siellä on ainakin 42 eri niin kuin heimoa, jotka työskentelee tämän kasvilääkkeen kanssa. Ja sitä käytetään perinteisesti erilaisten henkisten, psyykkisten, emotionaalisten niin kuin sairauksien ja tällaisen niin kuin levottomuuksien ja masennusten hoitoon. Eli se on hyvin, hyvin tunnettu kasvi, jolla on todella pitkä historia. Ja sitä käytetään tietysti myös
heimon erilaisiin niin kuin riitteihin ja esimerkiksi surutyöhön. Mä oon ollut Ecuadorissa sellaisen Shuar-heimon kanssa, jossa perinteisesti juodaan tätä ajovaskaa. Sillä on toinen nimi siellä, sitä kutsutaan Natem-nimellä. Eli sillä on myös 42 eri nimeä tällä ajovaskalla, heimosta riippuen. Niin Natem on se, mitä juodaan 10 päivää seremoniallisesti koko heimon kesken silloin, kun heimosta joku jäsen menehtyy. Eli sen surun käsittelyyn ja sen ihmisen niin kuin elämän kunnioittamiseen sitten käytetään tätä ajovaskaa seremoniallisesti. Wow, tämä on kyllä niin kuin, tämä on niin iso juttu, että mulla meinaa niin kuin loppua sanat, kun mä kuuntelen niin kuin sun kertomusta tuosta, koska mun mielestä täällä länsimaissa niin me ei aivan niin kuin ymmärretä, että mikä se ajovaska on. Kyllä mä luulen, että DMT esimerkiksi rupeaa olemaan semmoinen, että se on tuttu yhdistelmä ja se, että meidän aivot tuottaa sitä joka yö, joka sitten saa tuon unimaailman aukeamaan meille. Onko se N,N-dimetyylitryptamiini, kun se nyt on se DMT:n niin kuin tieteellinen nimike, ja että sitä tosiaan käpyrauhasesta vapautuu. Mutta niin, mitä sä sanoisit tähän, tai mä en oikeastaan tiedä, että miten edes lähtee tälle polulle, ja mä haluan tosiaan siitä sun kokemuksesta kuulla tuossa vielä tämä ensi kerta, mutta niin miten kun ihmiset hän mieltää ajovaskankin huumausaineeksi, ja meillä niin kuin täällä länsimaissa meillä on hyvin semmoinen kummallinen käsitys niin kuin kasvilääkkeistä, ja ne kasvilääkkeet menee ihan samaan, mitä niin kuin jotkut täysin tyystin synteettiset huumeet niin sanotusti, niin mitä sä sanoisit tähän, tai millä tavalla sä avaisit, onko se nyt huumausaine, joka aiheuttaa tripin, eli hallusinaatiot käyttäjälleen, vai mitä se ayahuasca tekee? Tämä on tosi tärkeä kysymys, ja kiitos Antti, kun otit tämän heti tähän pöydälle. Toivon, että pystyn tätä niin kuin avaamaan ihmisille ja tuomaan valoa ja selkeyttä tähän aiheeseen. Eli se termi hallusinogeeni tarkoittaa, että se on niin kuin aistiharhoja tuottava substanssi ja aine. Ja yleisesti ottaen, jos me ajatellaan hallusinogeenisia aineita, niin me voidaan kuvitella kaikkia semmoisia niin kuin kovia huumeita, niin kuin esimerkiksi jotain heroiinia tai kokaiinia tai erilaisia tällaisia niin kuin huumeaineita, mitä kaikissa elokuvissa ja poliisisarjoissa ja muissa näkyy. Ja sitten on aivan toinen asia on nämä tämmöiset enteogeeniset kasvit, eli tämä sana enteogeeni, mä tykkään itse siitä, koska se tarkoittaa sitä, että se on niin kuin, se on niin kuin synnyttää sisäisen yhteyden luojaan. Entheogenes, eli generating theos within. Ja eli se on niin kuin hyvin toisenlainen koko se aura ja se koko niin kuin luonto, mikä tällä substanssilla on. Eli se on luonnosta luontaisesti kasvava, luojan luoma kasvi, jolla on tietyt vaikutukset meidän tietoisuuteen. Ja se, millä se eroaa niin kuin hyvin merkittävällä tavalla tällaisista niin kuin huumeista, on se, että tämä virittää meidän tietoisuutta niin kuin korkeammalle tasolle. Eli toisin kuin nämä huumaavat, hallusinogeeniset, aistiharhoja tuottavat substanssit, jotka on jossakin laboratoriossa tehty, niin nämä oikeasti auttaa meitä näkemään totuuden, kun taas nämä toiset luo vääristymiä ja illuusioita. Ja ne niin kuin aiheuttaa semmoista hengellistä ja henkistä korruptioa ja perversioa ihmisen sisällä. Ja saa esimerkiksi ihmisen väkivaltaisemmaksi kuin mitä hän tavallisessa tietoisuuden tilassa on, tai hyökkäävämmäksi, tai niin kuin masentumaan, tai niin kuin vaipumaan sellaiseen turtuneeseen, vajonneeseen tietoisuuden tilaan. Kun taas nämä luontaiset, enteogeeniset voimakasvit, ne taas auttaa ihmistä kokemaan oman sielunsa viisauden. Ja ne auttaa ihmisen aisteja
virittäytymään sellaiselle tasolle, että sä pystytkin jossain määrin jopa näkemään sen henkisen ulottuvuuden, mikä on jatkuvasti läsnä jokaisessa hetkessä ja meidän elämässä. Eli niin kuin se henkimaailma. Ja myös sitä kautta luoja ja kaikki, mikä on pyhää, näyttäytyy ihmiselle todella niin kuin henkilökohtaisella ja elävällä tavalla. Eli se auttaa ihmistä itse asiassa tekemään parempia valintoja omassa elämässään. Auttaa ihmistä tarkastelemaan omaa elämää ja menneisyyttään kirkkaudella. Pystyy yhdistämään asioita ja ymmärtämään omia käyttäytymiskaavoja, omia niin sanotusti syntejään. Ihminen pystyy niin kuin katumaan myös ja pyytämään anteeksiantoa paljon luontaisemmin tämän kasvin vaikutuksen alaisena, koska sä oot niin syvässä yhteydessä omaan itseesi ja omaan elämääsi ja omaan menneisyyteesi. Eli se on niin kuin ihmistä ja ihmisen sielua eheyttävä aine. Kun taas sitten nämä toiset on niin kuin ne näyt ja ne kokemukset, mitä sieltä nousee, niin ne on vääristyneitä. Ne on tullut sieltä synteettisestä jonkun aineen, niin kuin että se on niin kuin artifisiaalisesti muodostettu jonkinlainen kemikaalinen niin kuin tämmöinen sekote, joka sitten kun sä otat sen sisään, niin se alkaa vääristämään ihmisen tietoisuutta. Ja sieltä syntyy näitä hallusinogeeneja, näitä aistiharhoja. Eli se on niin kuin, nämä on kaksi täysin toisiaan vastakkaan olevia asioita, on nämä tämmöiset huumaavat aistiarhoja aiheuttavat hallusinogeeniset aineet ja sitten nämä enteogeeniset voimakasvit ja luontaiset niin kuin ihmisen sielua aiheuttavat aineet. Eli sä sanoisit ehkä tällä tavalla, että se ayahuasca oikeasti avaa meillä niin kuin semmoisen, voisiko nyt käyttää semmoista sanaa kuin hengen näkökyky? Eli me nähdään siihen henkimaailmaan tässä meidän reaalitietoisuuden ulkopuolella. Ehkä meillä voi olla aistimuksia siitä, mutta meillä ei ole kykyä nähdä sinne. Ja se, mikä on mua kiehtonut, siis mä oon kiehtonut ayahuasca vuosia, koska mä oon paljon lukenut siitä ja katsonut monia podcasteja ja dokumentteja. Ja se, mikä mua ei niin kuin lakkaa hämmästyttämästä, on se, että miten ihmiset pystyy käsittelemään asioita sen kasvin avulla. Jotkut sanoo jopa, että niin kuin vuosien psykoterapian, niin sä pystyt niin kuin yhdessä seremoniassa käsittelemään sellaisia asioita, minne sä et pääsisi muutoin käsiksi. Ja onhan näitä kokemuksia, että ihmiset vaikka, jotka on lapsesta asti kärsinyt vaikka jostain aivan kammottavasta asiasta, joutuneet vaikka jonkun rituaalistisen hyväksikäytön uhreiksi, niin, ja mikä on aiheuttanut heille vaikka katatonisen psykoosin, niin tämän kasvin avulla he pystyy niin kuin eheytymään ja tulemaan takaisin sieltä kroonisista tiloista, niin ja tämä on semmoinen, että jokaista katsojaa ja kuulijaa suosittelen itse tutustumaan näihin aiheisiin, mutta niitä on ihan uskomattomia kertomuksia, mitä ayahuasca on ihmisille, millaisia oivalluksia se on tuonut ja miten se on pystynyt auttamaan heitä. Haluaisitko sä, Henna, tähän kohtaan kertoa siitä sun ensikosketuksesta tämän kasvin kanssa? Mitä sulle tapahtui silloin ja mitä se sulle avasi siinä hetkessä? Joo, mä voisin pohjustaa sitä vähän silleen, että muahan pelotti aluksi ihan hirveästi. Ja siihen liittyi nimenomaan nämä ennakkoluulot ja meidän niin kuin kulttuurin ja yhteiskunnan väärin ymmärrykset näistä kasveista. Eli mua pelotti, että ei kai se jotenkin saa mua sekoamaan tai jos mä niin kuin menetän jotenkin kontrollin ja mä en niin kuin tunne enää itteeni. Tai mulla oli erilaisia tämmöisiä pelkoja, jotka liittyi siihen niin kuin tietoisuuden niin kuin aukeamiseen, mikä tapahtuu näiden kasvien avulla. Tietysti mun auttoi hirveästi se, että mun mies oli käynyt sen matkan jo, ja hän niin kuin jakoi, itse asiassa luki päiväkirjansa ja kertoi hyvin yksityiskohtaisesti hänen omista kokemuksistaan. Niin se oli semmoinen, niin kuin, mikä auttoi mua luottamaan siihen prosessiin, mutta silti mua jännitti se ihan hirveästi. Mun ensimmäiset seremoniat oli semmoista valtavaa, niin kuin helpottuneisuutta ja sellaista turvan kokemista, että kun mä aloin ymmärtää, että
tämä ei ole niinku yhtään sellaista, mitä mä olin pelännyt tai ajatellut sen olevan, vaan nimenomaan, että mä koin olevani jotenkin sellaisessa valtavan rakkaudellisessa äitimaan syleilyssä ja niinku luomakunnan kohdussa. Ja että mulla oli kaikki se, mitä mä käsittelin, oli mun sisällä jo. Eli mä ymmärsin hyvin nopeasti, että mä oon itseni kanssa tässä. Eli tässä ei ole mitään pelättävää. Mä vaan käyn läpi asioita, jotka mun sisällä jo on. Tunteita, joita mä oon hautunut, niin pelkoja, mitä mä en ole pystynyt ilmaisemaan, tai tunteita, mitä mä en ole pystynyt ilmaisemaan. Ja siinä niin kun se tietoisuus aukeaa sillä tavalla, että sä oot enemmän sielu kuin ruumis, niin sanotusti. Eli sä niin kun alat aistimaan elämää ja itseäsi ja sun ympäristöäsi toisenlaisesta tietoisuuden tilasta. Ja sun on mahdollista niin kun ymmärtää asioita paljon syvemmällä tasolla. Ja se, musta se tuntui siltä, niin kuin mä olisin tullut kotiin. Että hei, että mä oon ollut täällä ennenkin. Ja se tietysti johtuu siitä, että kaikkihan me ollaan tultu alun perin sieltä henkimaailmasta. Ja tämä kasvi niin kuin avaa sen portin uudelleen. Ja siitä se nimikin tulee, se ayahuasca, se tarkoittaa sielun köynnös tai kuoleman köynnös. Koska se avaa sen portin sinne tuon puoleiseen, korkeampaan olevuuteen. Mutta se avaa sen sillä tavalla, että me voidaan silti olla meidän kehon sisällä ja olla tässä elämässä, tässä inkarnaatiossa, tässä hetkessä ja olla tietoisia siitä, että täällä me istutaan tässä seremoniassa omassa kehossa samanaikaisesti, kun sä aistit sitä niin kuin korkeampaa olevuutta ja korkeampaa niin kuin tietoisuutta. Ja mulla ne mun matkat oli hyvin pitkälti niin kuin kysymyksiä ja vastauksia. Eli mä saatoin kysyä esimerkiksi, että miksi tälle mun poikaystävälle kävi niin? Miksi hänen täytyy ottaa itseltään henki? Miksi mä en pystynyt pysäyttämään sitä? Ja sitten näitä kysymyksiä, kun kysyy, se on ikään kuin rukous, joka tapahtuu siinä hetkessä. Sä pyydät korkeammalta voimalta johdatusta ja vastauksia. Ja siinä seremoniallisessa tilassa ne rukousvastaukset tulee samaan tien niin kuin sun sisään. Sä alat oivaltamaan asioita samanaikaisesti, kun sä kysyt niitä. Ja ne sielun silmät aukenee, eli ne rukousvastaukset tulee hyvin usein niin kuin visuaalisena. Että sä alat näkemään asioita ja tapahtumia toisenlaista perspektiivistä esimerkiksi. Sä voit palata niin kuin tilaisuuksiin tai tapahtumiin, muistoihin, mutta et niin kuin siinä tavallaan uhritietoisuudessa, vaan tässä korkeammassa sielun tietoisuudessa. Ja sitä kautta sä pystyt käsittelemään todella traumaattisiakin kokemuksia rauhan kanssa. Sulla vierellä kulkija. Eli se kasvi avaa sen henkimaailman ja sitä kautta myös yhteyden suoraan korkeimpaan. Ja sitä seremoniaa jatkuvasti johdattaa laulu. Eli se, mikä mä haluan kanssa sanoa, niin se kasvi yksin ei ole se, mikä parantaa, vaan se on se rukous, se laulurukous. Ja tässä Shipibo-traditiossa, missä mä olin ne mun ensimmäiset seremoniat ja sitten missä mä opiskelin ja missä mut on myös vihitty parantajaksi, niin se laulu on se kaikista tärkein elementti. Sitä kutsutaan ikaroksi. Ikaro on parantava rukouslaulu. Ja nämä laulut saadaan sen koulutuksen aikana sillä tavalla, että oppilas käy hyvin pitkiä niin kuin puhdistautumisen ja paaston aikoja eristyksessä, sosiaalisessa eristyksessä, yksin mökissä viidakossa ja tiettyä lääkekasvia opiskellen. Ne laulut annetaan sille opiskelijalle. Ne on henkilökohtaisesti annettu niin kuin ainutlaatuisia parantavia lauluja, rukouslauluja. Eli sen seremonian aikana nämä rukouslaulut on se voima, se niin kuin kirurgin veitsi, on se laservalo, joka ohjaa sitä matkaa. Et sen takia se on niin tärkeää, että se ayahuasca otetaan siinä seremoniatilassa, koska ne rukoukset on se ja ne laulut on se, joka ohjaa sitä matkaa ja tekee siitä sen parantavan matkan. Jos sä ottaisit ayahuascaa keskenäsi jossain kämpässä
tai metsässä vaikka mökilläkin, mutta jos ei siinä ole sitä parantajaa, jos ei siinä ole sitä seremoniaa, niin se on niin kuin sä istuisit villi hevosen selkää jossakin todella jyrkällä niin kuin vuoristotiellä, ja sulle ei olisi mitään kokemusta siitä, kuinka sitä hevosta ohjataan. Ja se voisi mennä aivan niin kuin todella kaoottiseksi ja pelottavaksi, ja täysin niin kuin se voisi lähteä käsistä se koko homma. Eli sen takia se on niin tärkeää, että nämä kasvilääkkeet otetaan seremoniaalisessa kontekstissa, koska ne laulut on se, joka ohjaa sitä sielun matkaa. Ja mulla tosiaan sitten niiden seremonian aikana mä sain niitä vastauksia, mä aloin ymmärtämään sitä todellisuutta, että niin kuin mistä me tullaan ja mihin me mennään silloin, kun me jätetään tämä keho. Ja että on olemassa niin kuin se henkinen ulottuvuus ja näkymätön todellisuus. Ja mä sain sitä kautta aivan valtavasti rauhaa. Musta poistui se tuska ja kipu ja niin kuin sellainen syyllisyyden tunne, kun mä ymmärsin, että se ei ollut niin kuin mun käsissä. Että mä en ollutkaan pystynyt niin kuin millään tavalla estämään tätä, vaikka olisin kuinka halunnut. Eikö ayahuascasta sanota, että se on vähän niin kuin kuolema tämän elämän sisällä, että se on pieni kuolema, eli sä pystyt tosiaan siinä tilassa niin tarkastelemaan, sulla ei ole yksistään tätä, niin kuin, tätä subjektiivista minuuden kokemusta, tätä Antti-hahmoa tässä, vaan mä pystyn katsomaan tavallaan korkeamman minuuden silmin tai silleen niin kuin hengen silmin ja näkemään ja aistimaan sen, että se ei ole enää niin kuin henkilökohtainen tavallaan esimerkiksi se trauma, mihin mä meen sisälle. Kyllä, se on juurikin näin ja mä kuvaisin sitä, että se on sellainen niin kuin moraalin eliksiiri. Eli siinä ikään kuin ihminen menee kiirastuleen, kun tätä kasvia ottaa seremoniallisesti, koska kaikki se, mitä normaalisti me ei haluta kohdata meidän elämässä, kaikki ne asiat, mistä me normaalisti juostaan pakoon, mitä me paetaan elämässä, ne nousee kohdattavaksi. Eli se myös niin kuin luontaisesti kutsuu meitä pyytämään anteeksi. Ja se aiheuttaa semmoisen niin kuin puhdistuksen, sielun puhdistuksen, jossa me voidaan kohdata ne asiat, mitä me ollaan toisille tehty, vaikka jos me ollaan satutettu jotain toisia, tai jos me ollaan satutettu omaa itseemme, tai jos meitä on satutettu, niin ne asiat tulee kohdattavaksi, että me voidaan hyväksyä ja ymmärtää, minkä takia ne asiat meni niin, mistä nämä asiat johtuu. Ja myös ymmärtää se, että meillä on aina valinta päästää niistä irti. Meillä on aina valinta pyytää anteeksi ja antaa anteeksi. Eli se tietoisuuden tila tosiaan, missä sä oot silloin, kun sulla on tätä kasvia sun sisällä, niin on paljon korkeampi kuin mitä meidän normaali ego sallii. Eli siinä niin kuin riisutaan ne mielen puolustusmekanismit ja defensit pois. Ja sä pystyt kokemaan oman itsesi täysin puhtaasti sinä, kuka sä oot. Mutta siinä tietoisuuden tilassa myös hyvin räikeästi tulee esiin ne aspektit niin kuin meidän persoonaa, jotka ei ole sitä todellista minää. Eli sieltä myös voi niin kuin hyvin räikeästi tulla esiin, että meillä on tietynlaisia käyttäytymistapoja tai kommunikaatiomalleja tai tietynlaisia vaikka suhteita tai tietynlaisia niin kuin tendenssejä, jotka ei oikeasti palvele meitä eikä niin kuin ole sitä, ketä me oikeasti ollaan. Ja nekin tulee kohdattavaksi. Eli se niin kuin koko meidän tietoisuus ja meidän persoona ja meidän niin kuin energiakenttä heijastuu ikään kuin, niin kuin, että sä heittäisit maalia kanvakselle ja sä näet siinä seremoniatilassa sen koko sun tietoisuuden sisällön peilattuna takaisin suhun päin. Ja se ei aina ole visuaalista, joskus se on hyvin niin kuin aistivaraista tai se voi olla niin kuin auditiivista, että sä kuulet asioita, se voi olla, että sä tunnet asioista, että se on hyvin niin kuin emotionaalinen. Tai sitten se on, että sä näet sen ihan visuaalisesti sen sun tietoisuuden sisällön. Joo. Ja sitten se on niin kuin siinä olisi puutarha, josta sä voit alkaa ottamaan pois niitä rikkaruohoja, niitä vääriä uskomuksia, niitä valheita, niitä traumoja, niitä niin kuin meidän pimeitä puolia. Sä pystyt pyytämään siinä
pyhässä yhteydessä, että ne puhdistetaan susta? Mä nyt kysyn tätä, kun tämä on varmasti semmoinen asia, mitä ihmiset pohtii mielessään, niin voiko se matka olla vaarallinen? Sä sanoitkin tuossa, että jos mä nyt tässä vetäisin kupin ayahuascaa naamaan, niin se ei välttämättä olisi ihan niin kuin optimaalista mulle itselleni, niin mitä siinä sitten voi tapahtua, tai onko se semmoinen, että sitä tarvii pelätä? Mitä sä sanoisit, kun ihmiset pohtii, koska sehän se kontrollin menettäminen, se, että tämä mun egorakenne, tämä minä, ei enää siinä kohtaa ohjaa, niin se on lähtökohtaisesti todella pelottava kokemus ihmisille. Niin voiko se olla vahingollinen? Miten sä tähän kommentoisit tai mitä sä tähän sanoisit? Joo, tota voisi tarkastella kahdella eri tapaa. Voisin sanoa, että ensimmäinen tavallaan riski, mikä siinä on, on se, että se ayahuascan ottaminen tapahtuu ilman seremoniaa tai ilman koulutettua parantajaa. Ja silloin se on vaarallista sen takia, että ihmisen ikään kuin se vesseli, se niin kuin sielun, miten sanotaan, niin kuin vessel, semmoinen niin kuin, se rakenne aukeaa. Ja sen kuuluukin aueta, jotta sinne sieluun pääsee niin kuin sisälle ne laulut ja ne rukoukset ja se parantava voima. Eli se on niin kuin ikään kuin, että sä menisit leikkaussaliin ja sulle siihen tehdään leikkaushaava, jotta sinne syvemmälle kerroksiin ja kudoksiin päästään käsiksi. Samalla tavalla niin kuin tämä seremonia täytyisi olla niin kuin tietynlainen sielun hoidon operaatio tai leikkaus. Eli siihen tarvii koulutetun niin kuin sielun kirurgin tai parantajan, joka tietää, miten tämä asia tehdään. Ja sen tilan täytyy olla täysin niin kuin henkisesti kliininen tila. Eli se täytyy osata suojella, se täytyy osata puhdistaa. Se tila, ajattele niin kuin sitä metaforaa, että se olisi leikkaussali, mutta henkisellä tasolla. Jos sitä ei ole, niin samalla tavalla kuin, että jos joku yksin vaikka yrittäisi itsellensä tehdä jotain avosydän leikkausta tai aivokirurgiaa, niin voit kuvitella, kuinka pahasti se voisi mennä pieleen siinä. Sä voit lähteä sohimaan vääriä paikkoja, ja sitten jos se tila ei ole puhdas, niin sinne voi tulla sisään niin kuin likaa ja parasiitteja ja erilaisia eliöitä ja mikrobeja, joka voi aiheuttaa sen tulehdusta ja niin kuin voi sairastuttaa ihmisen. Niin samalla tavalla näissä henkisissä niin kuin sieluhoidollisissa operaatioissa täytyy olla se niin kuin suojelus ja ne rukoukset ja se laulu siinä niin kuin puhdistamassa jatkuvasti sitä operaatioa ja niin kuin ohjaamassa sitä operaatioa. Koska jos se sielun rakenne ja ihmisen energiakeho aukeaa, niin kuin se kasvi saa aikaan, mikä on sen niin kuin tehtävä. Ja jos siellä ei ole näitä tällaisia niin kuin suojelumekanismeja, mitä ne laulu ja ne rukous antaa sillä aikaa, kun se sielu on auki, niin sinne voi tulla sisään sitten ulkopuolisia energioita ja entiteettejä. Ja nämä on ne, mistä meitä varoitetaan, kun puhutaan erilaisista psykedeeleistä tai huumeista, että ihminen sekos. Niin se yleensä johtuu siitä, että sinne sisään on tullut joku, joka ei ole sen ihmisen oma tietoisuus. Ja sitä on alkanut hallitsemaan erilaiset niin kuin pimeät voimat. Eli se täytyy olla tosi tarkkana näiden kanssa, että siinä on se oikeanlainen niin kuin suojelusmatkassa ja että sitä seremoniaa pitää koulutettu ja siihen hommaan vihitty ihminen. Sitten toinen tavallaan se riskitekijä, mikä on se, että onko ihminen valmistautunut siihen. Ja tätä voi joskus olla haastava niin kuin myös sen kurandeeron tai parantajan niin kuin arvioida, koska moni ihminen voi sanoa, että mä oon valmis siihen. Ja se ajan myötä tietysti harjaantuu sitten se kyky niin kuin aistia sitä, että onko se ihminen varmasti valmis siihen seremoniaan. Mutta se, mitä voi tapahtua, on, että kun ne sielun silmät aukeaa ja se niin kuin henkinen moraali, eliksiiri niin kuin aktivoituu sisällä, että se voi olla shokeeraavaa kohdata asioita itsessä, mitä ei ole normaalisti halunnut nähdä. Että siellä saattaa olla vaikka jotakin narsistisia piirteitä tai ihminen saattaa joutua kohtaamaan jotakin todella vaikeaa, mitä hänelle on tehty tai mitä hän on tehnyt jollakin toiselle. Ja se henkinen kipu, mikä siinä saattaa aktivoitua,
voi olla todella haastavaa käsitellä, ellei se ihminen ole niin kuin oikeasti valmistautunut siihen ja ymmärtää sen, että okei, tämän jälkeinen työ saattaa kestää kuukausia, jopa vuosia. Jos sieltä näyttäytyy esimerkiksi joku narsistinen niin kuin persoonallisuuskaava, jota ihminen ei ole itse ennen tunnistanut itsestään, niin sen hyväksyminen ja sen hoitaminen ja sen niin kuin oikominen ja puhdistaminen itsestä niin voi viedä tosi kauan aikaa. Eli se täytyy myös niin kuin pystyä kommunikoimaan niille, jotka haluaa ottaa osaa seremonioihin, että se työ ei lopu siihen, että se ei ole niin, että sä tuut seremoniaan ja sit sä oot niinku fiksattu, vaan sä saat paljon johdatusta, sä saat paljon puhdistautumista, sä saat paljon vastauksia, mutta sit se varsinainen, kaikista tärkein osa sitä työtä tapahtuu sen seremonian jälkeen, kun sä palaat omaa elämää ja arkeen. Ja sitten sua pyydetään tekemään erilaisia valintoja omassa elämässä. Ja vaikka jättämään pois sellaiset asiat, jotka sua rikkoo. Ja se, niiden valintojen tekeminen voi olla haastavaa. Jos ihminen on vaikka elänyt sellaista elämää, jossa hän on tosi kaukana omasta itsestään, tosi kaukana niin kuin siitä henkisestä kodista, niin sitten se voi vaatia sitä, että ihminen vaikka alkaa etsiä ihan täysin uutta ystäväpiiriä. Jos vaikka ilmenee, että kaikki ympärillä olevat ihmiset vaikka väärinkäyttää huumeita tai alkoholia, ja että se on niin toksinen se oma niin kuin lähiympäristö, että sä et voi olla osana sitä enää. Niin tämmöisissä tilanteissa se niin kuin integrointi ja se niin kuin seremonian jälkeinen työ voi olla todella haastavaa. Mutta kunhan se on, ihminen on valmistautunut siihen hyvin, ja kunhan hänellä on niin kuin lähipiirissään myös ihmisiä, jotka voi häntä tukea, kunhan hänellä on niin kuin mahdollisuus jatkaa sitä oman itsensä niin kuin työstämistä ja omien traumojen hoitamista seremonioiden jälkeen, vaikka terapiassa tai holotrooppisissa hengitysharjoituksissa tai erilaisissa niin kuin kehollisissa harjoituksissa tai tanssin tai teatterin tai minkä taiteen tai liikunnan kautta tahansa, niin se on todella hieno ihmistä palveleva niin kuin hoitomuoto, se seremoniallinen niin kuin sielunhoito. Mutta jos tämmöiset niin kuin mekanismit puuttuu siitä, jos se ihminen on täysin valmistautumaton, että hän ei niin kuin millään tavalla ole tehnyt minkäänlaista henkistä työtä ennen sitä seremoniaa, niin se voi olla todella vakava shokki. Ja silloin mä en suosittelisi ajovaskaa, vaan mä ensin suosittelisin vaikka ihan päiväkirjan pitämistä. Ihan vaan, että sä alat löytää niin kuin yhteyden omaan itteesi ja omaan sielun maailmaan silleen pikkuhiljaa pehmeästi. Joo, tämä on vähän tämmöinen arka topikki, mutta niin mä näen, että toi on aika monesti se asia, kun puhutaan niin kuin esimerkiksi huumausaineiden kohdalla vaikka psykooseista tai muuta, niin semmoinen, että siellä aukeaa joku sellainen rakenne, mihin se ihminen ei kerta kaikkiaan ole valmis. Että se on semmoinen niin kuin paniikkireaktio, mikä siinä tapahtuu. Koetko sä, että se on niin kuin jokseenkin näin, että se tavallaan se on liian raju ja liian aggressiivinen se aukeaminen siinä kohtaa ihmiselle? Joo, mutta se voi myös tapahtua niin kuin hallitusti, kunhan se ihminen on valmistautunut siihen. Että sanotaan, jos on vaikka sellainen ihminen, jonka on ollut vaikea näyttää tunteitaan koko elämänsä ajan ja on vaikka vähän semmoinen miellyttäjätyyppi ja aina hymyilee ja aina valmis tekemään muille niin kuin kaiken heidän hyväkseen, mutta on vaikea ottaa omalle itselle aikaa tai on vaikea niin kuin ilmaista omia kipuja tai tarpeita. Niin semmoiselle ihmiselle se eheytymisen matka saattaa tarkoittaa sitä, että hän alkaakin sitten näyttämään näitä kivuliaita tunteita. Ja se vaatii sitä, että tämä ihminen itkee tosi paljon niiden seremonioiden jälkeen. Ja se voi ulkopuolelta näyttää, että nyt tämä meni huonosti, ja että tämä ei sopinutkaan hänelle, että tämä oli jotenkin vaarallinen asia. Vaikka se on todellisuudessa sitä, että tämä ihminen nyt eheytyy. Nyt hän on alkanut päästään sieltä sisältä kaikkea sitä tukahdutettua pois. Ja joka kerta se keveytyy se taakka. Joka kerta, kun se ihminen niin kuin päästää sitä kipua sieltä ulos, niin sitä lähempänä hän on myös sitä sisäistä rauhaa. Et esimerkiksi mulla, kun tämä mun ensimmäinen poikaystävä otti henkensä, niin mä itkin 153 päivää putkeen. Ja se ei ollut läheskään tarpeeksi silti ilmaisemaan kaikkeen sitä surua, mitä siitä tuli.
Eli jos me ajatellaan, että ihminen voi elää koko elämänsä ilman itkemättä, ja hän on vaikka kokenut läheisen kuoleman tai seksuaalista väkivaltaa tai hyväksikäyttöä tai että häntä on jotenkin hyljeksitty lapsena tai mitä ikinä se onkaan. Ja jos hän on koko elämänsä pitänyt näitä kipuja sisällään, niin eihän se ole mikään ihme, että siinä vaiheessa, kun hän antaa sydämensä avautua, että sieltä tulee sitä kipua. Eli meidän täytyy myös niin kuin pystyä sanottamaan ja jäsentämään sitä eheytymisen matkaa realistisesti ja tuoda näitä asioita keskusteluun, että miltä se oikeasti näyttää, kun sielu alkaa eheytymään. Siihen kuuluu se tunteiden ilmaisu ja se itkeminen. Et se ei ole, että ihminen hajoaa silloin, vaan se on, että itse asiassa silloin ihminen eheytyy. Joo, mä tunnistan ihan omalta henkiseltä matkalta. Ja siihen ei liittynyt mitään voimakasveja, vaan se oli ihan semmoinen prosessi, mikä mulla aukesi silloin oman semmoisen henkisen heräämisen myötä. Niin se lähti tulemaan toi eheytyminen ja kaikki se, minkä mä olin pakannut tuonne sisään ja ehkä jopa sielu muistiin, niin se lähti tulemaan, että mä itkin aivan silmittömiä määriä. Ja se oli silleen, että sitä vaan tuli, en mä tiennyt mihin se liittyy, mitä tää on, mutta mä vaan tajusin, että mun on vaan pakko päästää tästä irti. Ja sit kun mä olin itkenyt, niin sit se muuttui kiitollisuusitkuksi. Että mä voin sanoa, että varmaan 3 vuotta elämästäni mä itkin joka päivä. Ja mä ymmärrän, että se teki niin kuin tosi paljon tyhjää tilaa tuonne, että ei sitä pidä myöskään pelätä. Ja välillä myöskään näiden meidän mielenrakenteiden mun mielestä ei välttämättä tarvitse tietää, että mikä tämä asia on, koska se on vaan sitä tunnemassaa, mitä me ollaan pakattu tuonne meidän sisälle vuosien ja ehkä niin kuin kokonaisten elämien aikana. Kyllä, Ja se on niin tärkeää myös, että ei identifioidu siihen kärsimykseen, vaan ymmärtää sen, että tämä on nyt tämmöinen vaihe, mutta tämä ei määrittele minua ihmisenä, että en mä ole niin kuin tämä loputon itku, vaan se nyt kuuluu tähän mun eheytymiseen. Että tätä pitää päästää tätä painetta pois, vähän niin kuin jonkinlainen niin kuin tulivuoren purkaus, niin sitä laavaa tulee sieltä ja se laava lopulta aiheuttaa sen, että se maa on aivan älyttömän vehreä. Se luo todella hedelmällisen maaperän uudelle elämälle. Mutta ensin sen täytyy purkautua sieltä syvyydestä. Sä puhuit tuossa pari puheenvuoroa sitten siitä valmistautumisesta, niin puhutaan siitä vielä tuossa. Eli tosiaan sä sanoit, että pitää olla niinku, opas, parantaja, kurandeeroko se oli se termi. Joo. Eli hänen tulisi olla läsnä siinä seremoniassa. Millä tavalla sen seremoniaan osallistuja, mitä sen tarvii tehdä ennen sitä seremoniaa? No semmoiset niin kuin ensimmäiset askeleet on tosiaan alkaa luoda yhteyttä omaan itseensä niin kuin todella aidolla tavalla, autenttisella tavalla. Ja siihen mä suosittelisin jopa vuosien niin kuin itsetutkiskelua. Se voi olla, että moni on sitä jo tehnyt elämässään, mutta useat ei ole tehnyt sitä ollenkaan. Että ne voi olla, että ne elää niin kiireistä elämää ja niillä on niin paljon niin kuin paineita omassa arjessa, että he ei kerta kaikkiaan millään tavalla tunne itseään tai edes tiedä, mitä mulle kuuluu, että se elämä on niin täyttä. Eli semmoinen itsetutkiskelu on ihan ehdoton niin kuin ensimmäinen askel. Ja se voi tapahtua vaikka päiväkirjan pitämisen muodossa tai mietiskelyn, meditaation, hiljaisuuden harjoitusten muodossa, rukouksen muodossa. Myös erilaiset kehoharjoitukset voi olla tosi hyviä siihen valmistautumiseen, eli niin kuin, että sä maadotut, tiedät, miltä tuntuu olla omassa kehossa ja ottaa se tila omassa kehossa, koska ne kasvit kuitenkin avaa niin paljon sitä semmoista korkeampaa tietoisuuden tilaa, niin silloin tarvitaan myös kykyä päästä takaisin omaan kehoon ja niin kuin ankkuroimaan itsensä ja tietoisuudensa tähän kehollisuuteen. Niin se on tosi tärkeä niin kuin valmistautuminen. Sitten myös tämmöiset erilaiset henkiset ja psyykkiset riippuvuudet, niitä on tosi tärkeää alkaa katsastelemaan, että jos onko meillä kykyä kohdata kipuja itsessämme ja tämmöisiä niin kuin usein kuvaillaan negatiivisia tai ei-toivottuja tunteita, niin kuin vaikka häpeän tunne, vihan tunne,
pelon tunne, surun tunne? Onko meillä kykyjä kohdata niitä elämässä ilman vaikka alkoholia tai peliriippuvuutta tai internetriippuvuutta tai erilaisia huumausaineita tai seksiä tai mitä se sitten onkaan, shoppailua? Onko meillä jo aineksia työskennellä tällaisten tunteiden kanssa? Jos ei, niin sitten mä suosittelen, että harjoittele ensin sitä, että alat ottaa niitä stimulantteja ja semmoisia niin kuin huumaavia elämäntapoja ja aineita omasta elämästä pois. Niin kuin kahvin tai alkoholin tai erilaisten tällaisten niin huumaavien aineiden niin kuin poisottaminen. Se voisi olla semmoinen hyvä ensimmäinen askel myös. Ja sitten katsoa, miltä musta nyt tuntuu ilman näitä. Koska yleensä silloin, kun sä otat ne stimulantit ja tämmöiset niin kuin huumeet ja alkoholit pois omasta elämästä, niin sitten se todellinen minä, silloin tilaa alkaa ilmaisee itteensä. Silloin se alkaa nousee pinnalle. Ja sitä myötä myös saattaa tulla ne ahdistukset ja pelot ja surut, mitä yleensä me sullotaan alas näiden niin kuin aineiden avulla. Niin se jo valmistaa siihen prosessiin, koska ayahuascan avulla ne saattaa muuten ryöpsähtää sieltä semmoisella niin kuin shokeeraavalla tavalla, jos et sä oo jo harjoitellut sitä omien tunteiden kohtaamista. Ja yleensä se ensimmäinen askel siihen on, että ottaa pois niitä riippuvuuksia tai alkaa työstää niitä. Sitten mikä myös on tärkeää, niin on erilaiset psykofarmaseuttiset lääkeaineet. Ne on todella vaarallisia yhdistettynä amazonialaisiin kasvilääkkeihin, etenkin ayahuascaa, koska ne vaikuttaa serotonin tuotantoon kehossa. Niin niistä pitäisi jo hyvissä ajoin etukäteen niin kuin päästä vapaaksi. Ja siihen totta kai tarvitaan sitten psykoterapeutin tai psykiatrin tai terapeutin tukea, että se tapahtuu turvallisesti ja pitkällä aikavälillä pikkuhiljaa asteittain. Ja siihen tarvitaan sitä terapiaa tai jonkinlaista muuta tukevaa hoitomuotoa sen tueksi juuri sen takia, että se ihminen pystyy sitten kohtaamaan, mitä tapahtuu siinä aikana, kun se lääkeaine lähtee kehosta. Niin minkälaisia psykologisia tai tunnetason niin kuin ilmiöitä tapahtuu omassa itsessä, niin siihen täytyy olla tuki. Eli suosittelisin, että siinä olisi ainakin puoli vuotta ollut ennen seremoniaa niin kuin semmoinen jakso, että sulla ei ole enää ollut systeemissä sitä niin kuin psykofarmaseuttista ainetta. Oli se sitten ahdistuslääke tai ADHD-lääke tai masennuslääke tai mikä se sitten onkaan. Niin. Ja sitten totta kai oma terveydentila pitäisi olla kohtalaisen hyvä, eli jos ihminen kärsii vaikka todella korkeasta verenpaineesta, niin ensin se terveys pitäisi saada kuntoon ennen kuin otetaan ayahuascaa, koska se jonkin verran nostaa verenpainetta. Se kokemus, koska se on niin intensiivinen henkisesti ja energisesti, niin se myös vaikuttaa fyysisiin kehon toimintoihin. Eli niin kuin terveystila, että maksat ja munuaiset toimii hyvin, sydän toimii hyvin. Epilepsia on yksi riskitekijä myös, joka kanssa saa olla tosi tarkka. Yleensä sanotaan, että epileptikko ei voi ottaa ayahuascaa, koska se kokemus on niin intensiivinen, että se voi triggeröidä kohtauksen. Mutta siihenkin on kyllä poikkeuksia, että jos on todella, todella kokenut kurandeero, joka on vuosia hoitanut ihmisiä ja jolla on ollut epileptikoita, niin he ehkä pystyisivät heitä auttamaan pienillä annoksilla. Mutta on tosi tärkeää tosiaan, että se niin kuin ihminen on jo niin kuin autenttisessa yhteydessä omaan itseensä ja että hänellä on kyky ankkuroitua kehoonsa ja että hänen elintoiminnon toimii hyvin. Eli siinä ei ole mitään semmoisia niin kuin piileviä riskitekijöitä sillä tasolla. Sitten on se niin kuin välittömämpi valmistautumisaika, johon me suositellaan meidän praktiikassa, että se olisi minimissään 2 viikkoa. Eli silloin, kun nuo kaikki muut on jo silleen check, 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 niin sitten se itse seremoniaan valmistautuminen tapahtuu sillä tavalla, että siinä on tosi tiukka ruokavalio. Ja se ruokavalio auttaa jo aisteja heräämään ja auttaa jo tunteita nousemaan pinnalle, jotta sitten kun sä meet seremoniaan, niin se vaikutus voi mennä heti sinne syvälle sieluun, eikä jää vaan siihen niin kuin pinnalle. Eli se ruokavalio on sitten, että siitä otetaan pois suola ja kaikki mausteet ja öljyt, kaikki sokeri, kaikki stimulantit, alkoholi, punainen liha, kaikki maitotuotteet. Eli periaatteessa ja kaikki myös muut niin kuin kasvilääkkeet, yrttilääkkeet, kaikki farmaseuttiset aineet. Eli
siinä ajatellaan, että keho on niin kuin täysin puhdas ja luonnollisessa tilassa. Vähän niin kuin olisi vauva uudestaan. Että sun pitää syödä vaan semmoisia hyvin niin kuin pelkistettyjä makuja ja niin kuin puhdasta, terveellistä ruokaa sen 2 viikon ajan. Ja sitten siinä on myös, että mahdollisimman vähän sosiaalista mediaa tai nettiä, ei elokuvia, sarjoja, ei uutismediaa, ei mitään, joka aiheuttaa semmoista niin kuin mielenkaaosta, vaan se 2 viikkoa ennen seremoniaa pitäisi olla vaan sellaista itsensä laskeutumista, rauhoittumista ja semmoista henkistä valmistautumisaikaa. Tosi tärkeitä juttuja, ja jotenkin mä ajattelen, että aika hyvin sä tuossa kuvasit semmoisen niin kuin ylipäätään henkisen polun niin kuin alkutaipaleen, eli just ne stimulantit pois ja kohdata ne omat varjot. Mä luulen, että jokainen niin kuin henkisen tien kulkija, niin mä suosittelen, että siihen kannattaa jopa niin kuin muutama vuosi pyhittää, että katsoa, mitä sieltä lähtee nousemaan, ja koska monesti siellä taustalla voi olla, että meillä on siellä semmoisia isoja juttuja, niin että pystyisi katsoa niitä omia varjoja jo etukäteen ja kohtaamaan niitä ja työstämään niitä sitten siinä matkan varrella. Ja kyllähän toi ruokavalio, niin ihan siis arjessakinhan sitä pystyy, että kyllä mä uskon, että me sitä omaa värähdettä, niin me pystytään aika paljon muokkaamaan sitä sillä, että mitä me syödään, mitä me itseemme laitetaan, niin sillä on tosi iso vaikutus, mutta varmasti tuossa ennen seremoniaa se korostuu vielä ihan todella paljon. Kyllä, kyllä. Semmoisen mä voisin sanoa kans tuohon vielä, että kaikilla tietysti ei ole sitä mahdollisuutta valmistautua näin paljon, että jos on joku todella kriittinen tilanne ja tämä ihminen tarvitsee apua todella vakavaan asiaan, niin silloin on myös poikkeuksia, että jotkut ihmiset esimerkiksi hoitaa tällaisia niin kuin kriisi- ja akuuttitilassa olevia ihmisiä, jotka tietää, että sen takana on joku henkinen asia. Eli sanotaan vaikka, niin kuin, jos puhutaan, ihminen kokee olevansa vaikka riivattu, niin silloin ei voi sanoa, että no odottele tässä 2 vuotta ja ota vähän sitä ja tätä, vaan jos on todella niin kuin kokenut ja asiansa tunteva parantaja, niin hän pystyy kyllä auttamaan myös tällaisia tapauksia. Mutta silloin se täytyisi olla niin kun hyvin yksityiskohtaisesti suunniteltu ja tämmöinen niin kustomoitu retriitti tälle ihmiselle. Ja yleensä, että siellä ei ole silloin muita, vaan se on vaan niin kun tälle yhdelle ihmiselle. Ja että siinä käytetään myös sitten muita kasveja, jotka auttaa rauhoittamaan ja auttaa maadottautumaan. Ja sitten pystyy tekemään enemmän näitä tämmöisiä niin kun syviä henkisiä operaatioita. Ja myös täytyy sanoa, että se ei aina vaadi, että tämä osallistuja itse juo sitä ajovaskaa, vaan hoitoihin voi myös tulla vauvoja, lapsia, vanhuksia, ihmisiä, joilla on tosi kova lääkitys, mutta niillä on niin suuri henkinen kärsimys, että he tarvitsevat seremonian. Niin ne laulut jo pelkästään on todella parantavia ja ne rukoukset. Eli seremoniaan voi tulla ilman, että edes juo sitä ajovaskaa itse. Ja tämä on itse asiassa se traditio, miten tämä on ennen toiminut, tämä seremoniallinen sieluhoito. Eli vaan se kurandeero on itse juonut sitä ajovaskaa, koska hän on siihen niin kuin koulutettu ja hän on siihen niin kuin valmistautunut vuosien ajan. Ja tämä niin sanotusti potilas tulisi sitten siihen vaan, että hän ottaa sen dietan, hän ottaa sen niin kuin 2 viikon valmistautumisajan, jolla hän puhdistaa itseään. Mutta sitten se laulu ja se rukous on itse asiassa se hoito, eikä se ajovaska kasvi. Eli sekin on mahdollista kyllä. Tuo oli todella tärkeä pointti, koska meillähän täällä länsimaissa myös mielletään, että se on se henkilökohtainen, että se juodaan itse se ajavaska ja sitten se käynnistää sen prosessin, mutta toi tuo ainakin mulle niin kuin paljon semmoisen syvemmän ymmärryksen vielä siitä, että mikä se kasvi on ja mikä se on se tilanne tai se pyhä tilaisuus, mikä siinä syntyy. Me ollaan nyt aika paljon puhuttu ayahuascasta ja voitaisiin puhua vielä muistakin voimakasveista tässä, koska niitähän on lukuisia. Mutta kerro nyt Henna niin kuin noista sun kurandero-opinnoista. Niin kuin. Se tuskin on mikään viikonloppukurssi, minkä sä oot käynyt tuohon. Eli sä oot niin kuin opas, eli sä oot seremonioita pitänyt ja sä oot ilmeisesti niin kuin vuosia perehtynyt näihin
kasveihin ja niiden voimaan. Kyllä. Joo, mä oon saanut mun koulutuksen perussa. Siellähän se on osa sitä kulttuuriperimää ja se on niin kuin lailla suojattu myös. Eli siellä ajovaska ja moni muukin enteogeeninen kasvi niin on osa heidän sitä niin kuin heidän perimätietoa ja heidän niin kuin, lääkinnällistä traditioonsa. Eli siellä kunnioitetaan tosi suuresti tätä kasvia ja tota, niin kuin kasvilääkintää ylipäätään. Niin mä oon siellä opiskellut ja me vietettiin semmoinen 4,5 vuotta siellä sademetsässä tosiaan opiskellen näitä kasveja ja kuinka pidetään seremoniaa. Ja siihen kuuluu esimerkiksi selibaatti ja sitten tosi pitkiä paaston aikoja. Ja niiden tarkoitus on nimenomaan puhdistaa omaa mieltä ja omaa niin kuin, energiakenttää ja omaa sielua niin, että pystyy tarkemmin niin kuin, käyttämään niitä henkisiä silmiä ja näkemään. Eli yksi tosi iso osa sitä kuranderon työtä on pystyä tekemään diagnooseja henkisellä tasolla. Ja se vaatii sitä, että sitten kun sä katsot sitä ihmistä, niin niin paljon kuin mahdollista, niin niitä omia sellaisia filttereitä olisi puhdistettu jo pois. Eli sitten, että sä et projisoisi omia asioita sen niin kuin asiakkaan tai potilaan tilanteeseen. Ja siihen, että niitä filttereitä ja niitä linssejä niin kuin puhdistetaan pois omasta mielestä ja omasta tietoisuudesta, niin siihen vaaditaan tosiaan niitä tosi pitkiä aikoja hiljaisuudessa ja rukouksessa ja paastossa. Et se on niin kuin se perinteinen koulutus. On hyvin erilainen kuin joku niin kuin yliopistokoulutus tai semmoinen koulukoulutus. Sulle ei niin kuin kukaan kerro mitään, vaan se tapahtuu täysin kokemuksellisesti. Sä meet sinne hiljaisuuteen ja paastoon. Ja meillä oli esimerkiksi kummallakin omat mökit siellä mun miehen kanssa. Ja sitten meillä oli tietyt lääkekasvit, mitä me opiskeltiin. Ja me ollaan opiskeltu monta eri lääkekasvia, mutta kaikki nämä kasvit opetti niin kuin sitä, kuinka seremoniaa pidetään. Eli vähän niin kuin jokainen kasvi oli oma professorinsa. Ja sen kasvin aikana, kun me paastottiin, niin alkoi nämä erilaiset aistit ja niin kuin tota, erilaiset niin kyvyt tavallaan niin kuin virittäytyä omassa itsessä. Ja nyt täytyy sanoa, että jokaisella meillä on nämä kyvyt. Eli jokaisella meillä on selvänäköisyys ja niin kuin tämmöinen selvä aistisuus ja nämä erilaiset niin kuin meidän aistien korkeammat tasot. Ja jokainen pystyy niitä kehittämään ja jalostamaan erilaisilla traditioilla. Ja riippuen sitten kulttuurista, mitä ne traditiot on. Se voi tapahtua paaston kautta, se voi tapahtua meditaation kautta, se voi tapahtua rukouksen kautta. Mutta yleisesti siihen aina liittyy se, että ihminen pyhittää ajan sille puhdistautumiselle. Ja että silloin siitä elämästä otetaan pois kaikki sellainen, niin kuin, mikä on niin kuin distraction, miten sanotaan. Mikä häiritsee. Tai niin, on niin kaikki kuin, joo, häiriöt. Joo. Kaikki häiriöt ja stimulantit. Ja esimerkiksi näinä paastoaikoina niin me ei saatu lukea mitään, me ei saatu katsoa mitään, ei saatu olla netissä. Ja se itse tila oli semmoinen täysin niin kuin puhdas kanvas, siellä ei ollut seinissä maalauksia, ei saanut katsoa valokuvia, ei saanut puhua kenenkään kanssa. Eli sä oot vaan niin kuin täysin pyhittäytynyt sille niin kuin rukoukselle ja sille paastolle. Ja sit siinä aikana sä alat kohtaamaan omaa itseesi ja se parantajan koulutus on itsensä parantamista. Eli mitä enemmän sä käyt niitä omia syviä haavoja ja traumoja läpi, niin sitä enemmän sä oivallat, miten muut ihmiset kärsii, mistä muiden ihmisten traumat kumpuaa. Ja kuinka sä löydät itsestäsi sen oman sisäisen rauhan, niin se on se sama resepti sille, miten ne muut voi myös löytää itsestään sisäisen rauhan. Eli niitä omia niin kuin kerroksia riisumalla ja omaa itseään puhdistamalla ja parantamalla ne kyvyt niin kuin aukenee ja se niin kuin parantajan tie vahvistuu. Ja sitten siinä tietysti me käytiin seremonioissa, meillä oli 4 kertaa viikossa aina ajovaskaseremonia. Ja sitä tosiaan tehtiin vuosia, eli kyllä tässä jonkunen seremonia on jo käyty sitten. Joo, kuulostaa kauhean niin kuin silleen järkeen käyvälle noi, koska noihan ne on niin kuin paastojaksot ja
selibaatti ja hiljentyminen, niin nehän on oikeastaan kaikissa niin kuin henkisissä traditioissa läsnä. 4 vuotta Kyllä. sä sanoit, että olitte siellä sademetsässä. Miten pitkiä paastojaksoja, selibaattijaksoja ja muuta? Miten askeettista se on toi opiskelu? Todella askeettista. Meidän niin kuin pisin jakso oli 10 kuukautta, mutta siinä oli sitten niin kuin 4 kuukauden paasto oli se kaikista pisin, mutta sitten oli väli ja sitten oli taas. Ja sitten me oltiin niin kuin about 10 kuukautta, 8 kuukautta putkeen viidakossa, sitten me tultiin Euroopassa käymään pariksi kuukaudeksi harjoittelemaan, kuinka olla taas normaali ihminen ja sitten palaamaan taas sinne opintojen pariin. Eli se oli kyllä tosi tärkeä osa sitä opiskelua, oli myös se integrointivaihe ja se, että palasi tavallaan maan pinnalle ja takaisin, niin kuin me oltiin Lontoossa tai tultiin Suomeen ja siihen niin kuin normaaliin tavalliseen elämään ja yhteiskuntaan, että se sai niin kuin maadotettua itsensä ja niin kuin rakennettua sen sillan siihen, että kuinka tämä tietoisuus ja niin kuin nämä opit, kuinka ne saa käyttöön normaalissa arjessa ja niin kuin oikeassa elämässä. Että ei siinä käy semmoista ansaa, että jotenkin niin kuin jää sinne jonnekin eteeriin niin kuin leijailemaan, vaan että ne saadaan siihen konkretiaan. Ja että sä pystyt kohtaamaan ihmiset, niin kuin tavalliset ihmiset ja heidän niin kuin tavalliset haasteet elämässä, ettei se vaan jää semmoisen niin kuin henkiseksi utopiaksi jotenkin se koulutus. Että se on tosi tärkeä pystyä maadottamaan ja ankkuroimaan tavalliseen arkeen myös. Mutta joo, tosi askeettista se oli, että siellä niin kuin, riippuen paikasta, me oltiin muutamassa eri paikassa ja parissa eri maassakin, missä me opiskeltiin, mutta saattoi olla, että välillä peseydyttiin pelkästään siellä joessa, ja ei ollut sähköjä ollenkaan, ainoastaan kynttilän valo. Ja siellä mökissä oli pelkästään sänky ja riippukeino ja tämmöinen niin kuin tuoli ja pöytä. Ja se ruoka, mitä me syötiin, niin se oli 2 tai 3 ruoka-ainetta, että perinteisesti saattoi olla perunaa ja linssiä tai puuroa, eikä mitään muuta. Ei saanut olla eläviä kasviksia tai hedelmiä esimerkiksi ollenkaan, koska siinä katsotaan, että niilläkin on oma niin kuin, tietoisuutensa ja oma medisiinansa ja ne niin kuin häiritsee sitä yhteyttä, koska ne tuo sitten sen oman tietoisuudensa siihen yhteyteen. Et kaikilla kasveilla on niin kuin, oma lääkkeensä, oma viisautensa. Niin jos sä haluat opiskella jotain tiettyä, vaikka lääkepuuta, niin silloin sä juot vaan sen lääkepuun kaarnaa ja sitten kaikki muut niin kuin, jätetään pois. Että sitten se ruoka pitää olla tosi pelkistettyä ja niinku tavallaan kuollutta ruokaa, että sieltä ei sitten tule sen kasvin niinku sitä lääkettä ja tietoisuutta läpi. Joo, noi on kyllä niinku tosi tärkeitä asioita, ja toi, nimenomaan toi kasvien tietoisuus. Musta tuntuu, että ihmiset ei aivan niinku käsitä sitä, ja siitä olisi tosi mielenkiintoista jutella sun kanssa. Kun me puhutaan noista niinku voimakasveista tai enteogeneistä, niin mitkä kaikki sinne niin kuin lukeutuu? Nythän me ollaan hyvin paljon puhuttu ayahuascasta, mutta mitä muita kasveja sä oot opiskellut ja millä tavalla niitä voi hyödyntää? Joo, no siis, eli siis kaikilla kasveilla on tosiaan niin kuin jonkinlainen lääkearvo. Ja siitähän se tulee se niin kuin Hippokrateen teesi, että let medicine be thy food and food be thy medicine. Eli niin kuin kaikki on omalla tavallaan hoitavaa. On paljon kasveja, jotka on psykoaktiivisia kasveja, eli ne jollain tavalla vaikuttaa meidän mieleen tai meidän vireystilaan tai meidän tietoisuuteen, niin kuin esimerkiksi kahvi on semmoinen, tai guaranaa, tai vihreä tee. Niillä on oma psykoaktiivinen vaikutuksensa, mutta ne ei ole niin kuin psykedeelejä tai ne ei ole enteogeenisia kasveja. Eli näitä sanoisin, että ne, mitkä luokittautuu niin kuin enteogeeniseksi, on niitä kasveja, jotka auttaa meitä laskeutumaan täysin siihen sielun tietoisuuteen ja avaa myös ne meidän korkeimmat aistit. Eli niiden avulla voidaan matkata niin kuin erilaisiin ulottuvuuksiin henkimaailmassa ja meidän omassa itsessä. Niin esimerkiksi ayahuascan lisäksi olen opiskellut San Pedro-kaktusta, joka tunnetaan myös nimellä Wachuma, ja kokalehteä. Sitten en ole opiskellut näitä, mutta Afrikassa on esimerkiksi semmoinen kasvi kuin iboga. Siellä hyvin niin kuin pyhäksi katsottu valtavan voimakas lääkekasvi. Sitten on tietysti peyote.
joka on tämmöinen kaktus myös tuolla Keski-Amerikoissa. Suomessa on tietysti kärpässieni ja erilaiset psilosybiinisienet, taikasienet. Ja itse asiassa jokaisessa kulttuurissa on ollut jonkinlainen enteogeeninen kasvi, joka on ollut sen kulttuurin ihan siellä juuressa. Eli tosi monet niin kuin tietäjät ja parantajat ja opettajat on itse asiassa saanut sen tietonsa sillä tavalla, että he on ollut paastossa tai rukouksessa tai meditaatiossa jonkun tällaisen voimakasvin kanssa. Ja näitä on tosiaan vaikka Lähi-idässä on se akaasia-kasvi, joka Raamatussakin on mainittu, niin on sellainen myös, on mimosapuu. Niitä on monen erilaisia kasveja, mitkä on näitä enteogeeneja. Ja niillä on jokaisella vähän se erilainen tapa, millä ne virittää sitä tietoisuutta ja niin kuin, millä tavalla ne kommunikoi. Mutta kaikissa on se sama periaate, että ne auttaa meitä kokemaan syvempää yhteyttä meidän omaan sieluun ja koko maailman kaikkeuteen ja maailmankaikkeuden luojaan. Mun pitää muistaa toi kärpässieni, että mä puhun siitä sulle vielä tossa. Mutta tässä kohtaa mä voisin kysyä, niin kuin, miten sitten niin kuin esimerkiksi tupakanlehti, kannabis, mitä nämä on? Niin kuin, meneekö ne millään tavalla noiden kategorioiden kyllä, alle? Juu. Kyllä nekin menee noihin. Tupakka ei, se on siinä vähän niin kuin psykoaktiivisen ja enteogeenin kasvin niin kuin välillä. Että se on opettajakasvi, se on voimakasvi, mutta se ei samalla tavalla niin kuin viritä sitä tietoisuutta, että siitä tulisi esimerkiksi sellaisia vahvoja visioita tai näkyjä. Mutta se on enemmän semmoinen niin kuin oman mielen kirkastaja ja terävöittäjä. Ja on todellakin hieno kasvi, se pyhä tupakka, se villitupakka, mikä kasvaa vaikka Viidakossa tai Pohjois-Amerikassa siellä. Et sitähän on käytetty tämmöisenä niin kuin rauhan ja rukouksen symbolina. Ja sitä annetaan paljon, jos vaikka halutaan kiittää, niin saatetaan antaa tupakkalehti. Tai jos halutaan merkitä joku tilaisuus, niin saatetaan silloin niin kuin polttaa tupakkaa ja antaa se savu tavallaan lahjana sinne korkeimpiin, koska savuhan on sellainen elementti, joka niin kuin läpäisee asioita, eli sillä nähdään, että se henkisesti myös pystyy läpäisemään niin kuin materiasta syvempiä tasoja sinne niin kuin eteerisiin ja henkitasoihin. Eli tupakkaa hyvin paljon on käytetty perinteisesti semmoisena niin kuin rukouksen vahvistajana ja puhdistajana myös, että sillä voi puhdistaa omaa auraa ja energiaa ja pystyy puhdistamaan tiloja ja näin. Ja kannabis myös. Kannabis on itse asiassa semmoinen, mikä on itselle aika tärkeä aihe, ja mä oon siitä puhunutkin muutamaan kertaan, että niin kuin julkisesti, että se kannabiksen käyttö, kuinka sekin vaatisi seremonian ympärilleen, ja kuinka sekin vaatisi sen dietan ympärilleen. Että se on äärimmäisen vahva enteogeeninen kasvi, ja minkä takia jokut ihmiset sitten päätyy saamaan niin kuin vainoharhaa, tai semmoisia ahdistavia pelkotiloja tämän kasvin kanssa on siksi, että siitä nimenomaan puuttuu se seremonia sen kasvin ympäriltä ja sitten se valmistautumisperiodi. Eli mitään näistä tämmöisistä voimakasveista ei saisi yhdistää niin kuin esimerkiksi alkoholin kanssa tai seksin kanssa tai että söisi vaikka pizzaa ja kattelisi vähän leffaa ja tälleen, mikä on hyvin tyypillistä niin kuin kannabismaailmassa. Eli se silloin on sen kasvin väärin käyttöä ja miten niin kuin traditionaalisesti tuota kuvattaisiin, että silloin se kasvi muuttuu myrkyksi. Se ei enää ole lääke, vaan se muuttuu myrkyksi. Ja se alkaa vääristämään, se alkaa niin kuin, tosiaan luomaan semmoisia pelkotiloja ja niin kuin vainoharantiloja, vaikka sen kuuluisi luoda enemmän sisäistä rauhaa ja niin kuin, semmoista kirkkautta, mielenkirkkautta. Mutta sitten kun se alkaa niin kuin, turruttamaan ja huumaamaan, niin se johtuu siitä, että sitä kasvia otetaan väärin. Joo, tuostahan me puhuttiinkin, kun vähän käytiin näitä tämän podcastin teemoja läpi, niin sitten itse puhuin juuri siitä, että nimenomaan toi valmistautuminen myös ja paastojaksot ja sellaiset, niin eihän ihmiset tee niitä, että vaikka länsimaissa kannabista niin kuin viihde poltetaan menemään. Kyllä. Ilman minkäänlaista valmistautumista ja se myös, mikä puuttuu monien kasvien kohdalla, niin ihmiset ei mun mielestä siunaa sitä kasvia, eikä ne puhu sille kasville.
ne ei pyydä siltä ohjausta, ne tulee yläkautta suhteessa siihen kasviin. Ja mun mielestä se pitäisi aina tapahtua niin kuin kunnioittavasti ja nimenomaan pyytää siltä kasvilta ohjausta ja sitten pyhittää se kasvi. Ja tämän kyllä merkitystä mun mielestä ei voi, niin kuin, sitä ei voi aliarvioida. Että siinä pitäisi aina olla se seremoniallisuus. Näin se on, näin se on. Ja jos ajattelee sen, että kuka sen kasvin on luonut, niin siinä kasvissa on myös jälki siitä. Eli kaikki, mitä luomakunnassa kasvaa, niin niissä on niin kuin se luojan pyhä henkäys. Ja siinä on se luojan luonto myös. Ja se eri tavalla ilmentää eri kasvi niin kuin sitä mysteeriä ja sitä niin kuin valtavaa käsittämätöntä viisautta ja älykkyyttä, mikä koko tämän maailmankaikkeuden luojalla on. Mutta niissä kasveissa on niin kuin joku osa sitä, mitä ne ilmaisee sen tuoksun, sen muodon, sen värin, sen lääkeaineen kautta. Eli tällaisia nykyään valitettavasti niin kuin tämmöisen dogmaattisen kristinuskon kautta esimerkiksi saatetaan katsoa, että tämä on jollakin tavalla niin kuin pakanallista tai tämä on jotain niin kuin Jumalan pilkkaa tai jotain, mutta mä itse näen, että kaikki luomakunnassa on pyhää ja myös me ihmiset ja myös eläimet. Ja samalla tavalla, kun mä voin vaikka Antti olla sulle ystävällinen ja kiittää sua ja halata sua ja kunnioittaa sua niin kuin ainutlaatuisena luojan luomistyönä, niin mä voin myös kiittää ja kunnioittaa ja halata vaikka puuta tai vaikka kanervapuskaa tai vaikka mintun lehteä. Että niilläkin on se oma olemuksensa ja oma tietoisuutensa ja oma henkensä. Että se ei ole niinku keneltäkään pois. Mä en usko sellaiseen Jumalaan, joka jotenkin kieltäisi, että ainoastaan häntä saa kiittää, mutta mitään muuta ei voi kiittää, että se on jotain Jumalan pilkkaa. Jos me ollaan kaikki niinku sitä samasta alkulähteestä luotu, niin eikö se ole vaan niinku rakkautta tunnistaa se, että me ollaan sitä samaa perhettä. Ja siihen nimenomaan liittyy se, että kun me seremoniallisesti käytetään näitä kasveja ja matkustetaan niiden kasvien kanssa, että se muisto siitä, että me ollaan niinku sukulaisia. Me ollaan samaa perhettä. Ja kun me yhdistytään, niin me yhdessä voidaan oppia toisiltamme jotain ja me voidaan myös niin kuin eheytyä ja kasvaa ja päästä lähemmäksi sitä meidän luojaa. Tosi, tosi tärkeä ja iso teema. Ja mulla jotenkin nousee vaan enemmän ja enemmän se ykseys ja erillisyys, että jotenkin tässä niin kuin viime viikkoina mulla on noussut tosi vahvana se, että se kaiken juurisyy on se erillisyyden kokemus, mikä täällä meillä on. Eli kun me pystytään sitä ykseyttä saavuttamaan ja sallimaan sen tuloa, niin sitten se vapauttaa kaikkea virtausta täällä. Ja totta kai, jos ajattelee ihan silleen maalaisjärkisesti, niin missä on enemmän se viisaus kuin luonnossa. Ja se tulee puhtaana, niin kuin sä sanoit, että siinä on se koko äitimaan tietoisuus mukana siinä kasvissa, niin näinhän se on. Ja siitä me mun mielestä voitaisiin päästä tällaiseen vielä mun mielestä tosi isoon teemaan, mikä pitäisi ehkä ottaa meidän käsittelyyn, on sitten se, että kun näitä kasveja lähdetään muokkaamaan, niin mitä se tekee niille kasveille, ja ehkä se myös se hengen taso, mistä sä oot puhunutkin tuossa jo jonkin verran, niin siitä mä haluaisin vielä näistä kahdesta teemasta puhua sun kanssa. Niin mitä siinä sitten tapahtuu, niin kuin sä mainitsit tuolla kokalehden, että et se on niin kuin entheogeeni, no mitä sitten kun siitä tehdään kokaiinia, tai sitten niin kuin, mitä tapahtuu siinä kohtaa, kun vaikka kannabiskasvia, nehän on valtavan muokattuja, eli siellä ei ole enää se THC ja CBD millään tavalla tasossa, vaan niistä tehdään niin kuin psykoaktiivisia. Millä tavalla se vaikuttaa näihin kasveihin, ja sitten totta kai nyt on yleistynyt tällainen vaikka sienten tai muiden hallusogeenien käyttö esimerkiksi terapiassa. Mitä ajatuksia sulla tämä herättää? Siitä oli itse asiassa tuossa ihan vasta Hesarissa artikkelikin, että se on tulossa niinku terapian tueksi. Että tämähän on ollut kauhean semmoinen no-no topic, tai että tämä on niinku, tästä ei ole saanut edes puhua tästä kasvilääkinnästä. Ja nyt se on sitten yhtäkkiä tulossa silleen tähän niin kuin länsimaiseen lääketieteeseen, mutta siitä on se seremoniallinen puoli aika lailla niin kuin tyystin pois. Joo,
tosi, tosi tärkeä kysymys. Mä näen, että mitä siinä tapahtuu, kun kasveja aletaan syntetisoimaan tai hybridisoimaan tai geneettisesti manipuloimaan, on nimenomaan se, että se kasvin alkuperäinen allekirjoitus, se syntyjälki, se lähde, mistä se on tullut, niin poistuu. Eli se kasvin henki poistuu. Ja siitä tulee sitten jatke sille, joka on sitä lähtenyt sorkkimaan. Eli jos se on niinku teollistettu kasvi, niin siitä tulee kasvi, johon on niinku kirjattu sisälle semmoinen periaate, että tämä aiheuttaa vaikka riippuvuutta. Tai jos sieltä koitetaan tavoitella mahdollisimman paljon voittoa, niin sekin niinku voiton tavoittelu ja semmoinen kaupallistuminen, niin sekin niinku paistaa sieltä kasvin läpi silloin. Eli sitä niinku manipuloidaan, se mikä sitä manipuloi, se mikä sitä sorkkii, niin se jättää jälkensä siihen kasviin. Ja sitten kun ihminen ottaa sitä sisäänsä, niin se tietoisuus tulee ihmisen sisään. Eikä enää se alkuperäinen puhdas, niin kuin luojan luoma kasvi ja sen viisaus ja sen lääkearvo, mikä siinä on luontaisesti. Eli se muuttuu ja siinä niin kuin tavallaan tislataan se kasvin henki pois. Ja siitä tulee tämmöinen teollinen kaupallinen kauppatavara. Ja sillä tavalla esimerkiksi koka, joka on todella pyhä kasvi, ikivanha kasvi, jonka ympärillä on niin kuin koko Andien kulttuuri oikeastaan syntynyt, niin kun sitä tehdään kokaiinia, niin sillä ei enää mitään tekemistä sen kasvin kanssa, vaan siitä niin kuin vääristyy. Se on semmoinen niin kuin vääristetty niin kuin perversio siitä kasvista. Ja sen takia se aiheuttaa se sielun korruptio eikä sielun eheytymistä. Ja sama on totta näissä tämmöisissä niin kuin geneettisesti manipuloidusta kannabiksissa ja myös vaikka kaupallisessa tupakassa. Se aiheuttaa syöpää, keuhkosyöpää, se tappaa ihmisiä, kun taas se pyhä villitupakka, niin se esimerkiksi parantaa astmaa. Eli sillä on niin kuin täysin päinvastainen. Samoin voidaan katsoa sokeriruoko. Sokeriruoka raakana ja sellaisena, niin se on tosi hyvä hampaille. Se puhdistaa hampaita, se puhdistaa suuta, se parantaa suuta. Sitten kun siitä on tehty se kemiallinen valkoinen sokeri, niin se myrkyttää, se aiheuttaa niin kuin kariesta ja se syövyttää meidän suuta. Eli kun me ihmiset aletaan niin kuin sorkkimaan jotain näitä tämmöisiä luontaisia niin kuin luojan luomuksia, niin niiden se olemus muuttuu ja vääristyy ja korruptoituu. Ja sitten kun me aletaan katsomaan näitä tämmöisiä niin kuin, ilmiöitä, että on psilosybiiniterapiaa ja nyt on esimerkiksi tämän vuoden ystävänpäivänä 14. helmikuuta on julkistettu ensimmäinen ajovaskapilleri. Se ei ole ajovaskaa kyllä millään tavalla enää, mutta se kantaa sitä nimeä, koska siitä kasvista on otettu joku niin kuin molekyyli tai joku kompleksi, mikä on sitten niin kuin syntetisoitu ja se on laitettu pillerimuotoon. Tämä on sen farmaseuttisen teollisuuden tapa niin kuin koittaa standardisoida sen kasvin vaikutusta, koska he kokee, että he ei voi niin kuin ymmärtää mitään ilman, kun siitä on tehty tämmöinen kliininen tutkimus. Ja kliinistä tutkimusta ei voida tehdä, ellei kaikki ne variaatiot ole jotenkin pystytty standardisoimaan. Koska jos me, niin kuin me tehdään se kasvilääke itse ja keitetään se kasvi, niin kuin me tehdään siellä meidän paikassa perussa, missä me valmistetaan ajovaskaa, niin totta kai se variaatio on tosi suuri, että paljonko siinä on niitä lääkeaineita. Se riippuu siitä, mihin aikaan aamusta se on se köynnös kerätty, kuinka vanha se köynnös on, kuinka paljon siinä on niitä harmaliinia ja harmalaa. Sama on myös niiden chakruunalehtien kanssa, mihin aikaan aamusta ne on kerätty, onko ne täynnä sitä DMT:tä vai onko siinä vähemmän sitä. Jokainen kasvi on eri ikäinen, eli se variaatio on aivan valtava, että mitä sieltä tulee sitten, jos mä oon nyt keittänyt tämän litran tätä keitosta verrattuna sitten naapuriin Francisco, joka on keittänyt litran, niin se, paljonko sitä lääkeainetta siinä on, vaihtelee tosi paljon. Mutta se perinteinen tapa valmistaa lääkettä, niin se ei ole mikään laboratorio niin kuin tämmöinen tapahtuma, vaan se on rituaali, se on henkinen rituaali. Eli sen kasvin valmistuksen aikana myös se curandero laittaa omat rukouksensa ja omat laulunsa siihen kasviin. Se kutsuu tietyt parantajat ja tietyt henget siihen kasviin mukaan, vaikka arkkienkelit. Ja sitten kun se juo sitä kasvia, se pasajero, niin kuin sanotaan matkustaja, se seremonia osallistuja, kun se juo sitä kasvia,
niin se on sen parantajan tekemä ainutlaatuinen niin kuin keitos. Ja siinä on, ne laulut jo on osana sitä kasvia. Ja se on hieno asia. Se on osa sitä, miksi se on niin parantavaa. Koska siinä on ne laulut ja rukoukset sen kasvin sisällä. Siinä on se koko rituaali. Sen keitoksen aikana sen parantajan täytyisi myös olla selibaatissa ja täytyy paastota. Ja siihen kuuluu vaikka mitä, että sitä kasvista saa juuri, että se on niin kuin pyhitetty. Ikään kuin sakramentiksi se kasvi. Niin sitten jos kaikki nämä taas otetaan pois, ei ole laulua, ei ole rukousta, ei ole mitään paastoa, selibaattia, minkäänlaista seremoniaa, vaan se jollakin lailla siellä niin kuin laboratoriossa niin kuin valmistetaan synteettisesti ja tämmöiseksi niin kuin kliiniseksi aineeksi, niin sitä puuttuu se henki aivan täysin. Se on enää jäljellä niin kuin se materia, se semmoinen kemiallinen kompositio, mitä siitä on enää jäljellä. Ja se voi kemiallisella tavalla vaikuttaa aivoihin ja jollakin tavalla sitä kautta myös meidän tietoisuuteen ja niin kuin meidän aisteihin, mutta se ei pysty henkisesti parantamaan enää ihmistä. Se ei pääse pureutumaan sinne sielun tasolle. Ei se pysty oikeasti yhdistämään ihmistä luojaan enää, koska se yhdistyy siihen laboratorioon. Se yhdistyy semmoiseen niin kuin teknologiseen, artifisiaaliseen, niin kuin tällaiseen niin kuin teennäiseen maailmaan. Ja sen takia moni, joka ottaa vaikka kemiallista DMT:tä, ne näkee erilaisia koneita ja jotain koneolentoja, koska se on se tietoisuus, mikä sieltä välittyy. Se ei ole enää se luojan pyhä henki, joka sieltä kasvista tulee, vaan se on niinku se semmoinen niinku bastardized, semmoinen vääristetty, korruptoitu niinku perversio, mikä sieltä tulee tietoisuuteen. Ja sen takia se ei voi ihmisen sielua parantaa. Se voi jollakin tavalla turruttaa asioita, se voi auttaa ihmistä niinku hahmottamaan ehkä ajatuksiaan ja mielen maailmaansa eri tavalla. Eli se tulee toimii hyvin paljon samalla tavalla kuin psykofarmaseuttiset aineet jo toimii. Eli niin kuin oireita turruttamaan, niin kuin tekemään susta tämmöisen tehokkaan niin kuin osan yhteiskuntaa, että sä pystyt toimimaan, että sä pystyt olemaan funktionaalinen. Mutta se, että pääseekö sinne sielun tasolle oikeasti puhdistamaan, mikä siellä niitä asioita aiheuttaa, pääseekö sinne juuri syyhyn, niin sitä mä en usko, että on mahdollista saavuttaa ilman sitä rukousta. Ilman sitä pyhää henkeä, joka tulee niiden laulujen ja sitten sen seremoniallisen kasvinvalmistuksen kautta myös siihen. Joo, tosi, tosi iso ja tärkeä pointti kyllä kaiken kaikkiaan. Ja mä siis olen miettinyt noita tosi paljon. Mä joku 8 vuotta sitten, niin mä rupesin perehtymään ensimmäistä kertaa tuohon niin kuin voimakasveihin. Ja ihan silloin oli se, että mun isällä oli siis aivokasvain, hän sairasti silloin ja menehtyi siihen sittemmin, mutta silloin mä otin selvää, että miten niin kun esimerkiksi syöpäkasvaimia ja muita hoidetaan muissa kulttuureissa ja silloin mä esimerkiksi tutustuin siihen, että miten niin kun kannabis voi saada niin kun syövän remissioon, niin näitähän ei, niin kun, näitä ei tunneta ollenkaan niin kun meidän länsimaisessa lääketieteessä myöskään, eli se suhtautuminen on hyvin semmoista niin kun, sanotaanko suurin piirtein halveksivaa kasvilääkkeitä kyllä kohtaan? Oot varmaan törmännyt tähän. Sitä puuttuu täysin siitä niin kuin maailmankuvasta se ajatus, että on edes olemassa sielua tai on edes kasveilla jonkinlaista niin kuin henkistä ulottuvuutta. Se kaikki nähdään ainoastaan niin ja jonain vaikuttavina aineina ja kemikaaleina ja molekyyleinä. Ja sen niin kuin pilkotaan se niin kuin elämä ja olevuus ja kaikki pelkästään materiaalin tasolle, niin sen takia ne ei arvosta eikä ne ymmärrä sitä, miten vaikka joku ajovaska oikeasti toimii, että mihin se perustuu se sen lääkeaineen vaikutus. Mä haluan puhua tuosta niinku, vielä tuosta niinku kasvien hengestä tuossa, mutta nyt kun mä muistan, niin sä tosiaan mainitsit tuon kärpässienen, niin sehän on aika mielenkiintoinen, niin sehän on ilmeisesti ollut semmoinen muinaissuomalainen voimakasvi. Nykyään meillä on se käsitys, että se on niin kuin myrkkysieni, jota pitää välttää, mutta se on ilmeisesti niin kuin meidän omia voimakasveja. Kyllä, joo, ja Siperiassa ja siellä pohjoisen tundran alueella sitä on käytetty tosi paljonkin. Ja myös Englannissa ja siellä päin se tunnetaan myös, eli
Paracelsus ja moni muu vanha lääkäri on aikoinaan tunnistanut, että myrkyllisyys voi olla myös niin kuin lääkekasvin yksi ominaisuus. Ja että se täytyy vaan tietää se annostus. Ja jos jotain on liikaa, se muuttuu myrkyksi, mutta pienimmässä määrissä esimerkiksi se voi olla tosi hoitava ja puhdistava ja parantava. Eli siihen mä uskon, että myös niin kuin kärpässienen kohdalla se perustuu on siihen annostukseen. Mutta mulla ei ole siitä minkäänlaista kokemusta, eli en pysty silleen puhumaan, mutta tunnen kyllä ihmisiä, jotka edelleen työskentelee tämän kasvin kanssa. Ja se totta kai vaatii myös todella paljon asiantuntevuutta ja kokemusta ja tietotaitoa, että sen kanssa pystyy niin kuin pitämään seremonioita ja vaatii oman koulutuksensa. Mutta kyllä meillä on Pohjolassa ollut todella rikas ja tämmöinen niin kuin henkinen parantamisen taidon traditio myös. Joo, kyllä toi on niin monimutkainen ja iso aihe, että ei ehkä lähdetä siihen sen enempää, mutta niin toi on vaan semmoinen, mikä itselläkin on tullut toistuvasti vastaan, niin ennen kaikkea noi sienet sitten täällä niin kuin meillä Pohjolassa. Puhutaan vielä siitä niin kuin oikeasti kasvien hengestä, ja sä puhuit niin kuin siitä Pyhän Hengen johdatuksesta ja ohjauksesta, joka tulee sieltä niiden kasvien kautta, ja myös niin kuin tästä henkimaailman tasosta, mikä siellä aukeaa. Tämä on mielenkiintoinen, mitä mä oon kuullut ihmisiltä, jotka on työskennellyt ayahuascan kanssa, että se ayahuasca näyttäytyy heille persoonallisena. Eli se on ihan niin kuin, jos nyt voisi sanoa, niin tyyppi, joka ilmaantuu sulle, ja ilmeisesti se on niin kuin naishahmo. Joo, se on siis, mitä mä oon ymmärtänyt näistä asioista on, että kaikilla kasveilla on niin kuin kollektiivinen tämmöinen niin kuin arkkaalisielu. Eli niin kuin että jos sanotaan vaikka, että on yksi porkkana, niin se ei ole, että sen porkkana sisällä on yksi sielu, vaan koko se porkkana kunta, koko se kaikki porkkanat on niin kuin tavallaan yksi tietoisuus, se on se porkkanan sielu. Ja samalla tavalla myös kaikkien näiden kasvilääkkeiden kanssa. Eli niillä on se semmoinen niin kuin kollektiivinen sielu tai tietoisuus tai ominaisuus. Ja tietysti se, että miten me hahmotetaan tietoisuutta, niin on se, mikä on ihmiselle luontainen tapa ymmärtää asioita. Ja me ollaan erittäin visuaalisia eläimiä, visuaalisia olentoja. Niin se, miten me hahmotetaan sen kasvin sitä kollektiivista sielua, niin voi nimenomaan tulla, että se niin kuin personifikoituu, että se ilmentyy ihmisenä tai ihmisen muodossa. Mutta joillakin toisille se saattaa myös olla eläimen muodossa, että se on vaikka kolibri tai musta jaguari tai vaikka anakonda. Anakonda liittyy Amazonin jokeen. Se on niin kuin tavallaan se eläinarkkityyppi siitä Amazonin joesta, olisi niin kuin anakonda. Niin se, että miten se niin kuin viidakon tietoisuus ja tämän kasvin, se kollektiivinen sielu, miten se näyttäytyy sulle, niin sekin voi olla ainutlaatuista. Mutta joka tapauksessa siihen kuuluu kokemus siitä, että tällä on oma tietoisuutensa, tällä on oma minusta eriävä niin kuin vaikutuksensa ja jopa niin kuin persoonansa ja huumorintajunsa. Samalla lailla kuin eläimillä on. Eli me ollaan saatettu yllättyä siitä, että joku vaikka hyönteinen on vastannut johonkin meidän ajatuksiin tai meidän sanoihin sillä tavalla, että vaikuttaa ihan niin kuin niillä olisi oma niin kuin olevuutensa ja oma niin kuin tietoisuutensa. Niin miksei kasveilla voisi olla sitä samaa? Ja sitähän on paljon myös tutkittukin. Kasvien sisäistä maailmaa ja kasvien, niin kuin, kasvien preferenssejä ja toivomuksia ja elintapoja ja näin. Mutta se näyttäytyy siinä seremoniaalisessa tietoisuuden tilassa todella vahvasti, että tällä on oma olevuutensa ja oma tietoisuutensa. Kyllä. Ihan niin kuin äärettömän mielenkiintoista, että ei mulla oikeastaan niin kuin loppuu sanat ja kysymykset, koska mä jollakin semmoisella syvällä tasolla, niin mä ymmärrän ton asian ihan täysin. Mutta niin, ei ehkä niin kuin osaa tässä niin kuin kehollisella tasolla ja tässä mikrofonin takana niin sillä tavalla sanottaa asioita niin kuin
oikein välttämättä. Niin. Joo, ja ei se niin kuin, sitä onkin tosi vaikea välittää sanallisesti, että se on hyvin pitkälti eletty kokemus, suora kokemus, joka opettaa näistä asioista. Eikä sitä tarvitse kenenkään uskoa, eikä pidäkään uskoa. Että jos tämmöinen niin kuin aihe kutsuu, niin silloin paras tapa oppia siitä on kokea se itse. Ja mä sanoisin, että kyllä meillä on kuitenkin niin kuin sellaisia intuitiivisia kokemuksia tästä asiasta. Esimerkiksi lapsena. Että meillä saattaa olla vaikka joku lempipuu tai joku lempikasvi. Semmoinen, jota me vaan niin tykätään siitä, aina halutaan koskettaa vaikka sitä tai kiiveillä. Se on se meidän lempikiipeilypuu. Tai me saataan nähdä unia siitä tai me halutaan ostaa kotiin aina jotain tiettyä kukkaa, koska me koetaan, että sillä on tietynlainen vaikutus meihin, joka on ainutlaatuinen, jota mikään muu kasvi ei pidä sisällä, vaan se on juuri tämä tietty kasvi, joka meitä kutsuu ja joka tuntuu niin kuin meille läheiseltä ja merkittävältä. Niin se on juuri tämä, on se yhteys, mikä me jo koetaan ja me tiedetään jo. Mutta valitettavasti meidän tässä modernissa länsimaalaisessa tämmöisessä yhteiskuntamallissa ja kulttuurissa kaikista on niin kuin ajettu se henki ulos. Et se tuntuu niin kuin naurettavalta ja niin kuin hullulta ajatella, että jollain puulla olisi oma persoonansa tai oma sielunsa tai oma henkensä. Koska me ollaan valitettavasti niin siinä materialismin loitsun alaisena kasvettu, että me ei edes niin kuin välttämättä luoteta niihin omiin intuitiivisiin kokemuksiin ja aisteihin, mikä meillä on, koska me pelätään niin paljon, että meidät tituleerataan niin kuin seinähulluksi tai joksikin tämmöiseksi huuhaa hippityypiksi. Mutta sitten se on niin rikastuttavaa ja se on niin ihanaa mennä semmoisiin kulttuureihin, missä se on täysin tavallista ja normaalia ja tavanomaista nähdä maailma niin, kun se maailmankatsomus on niin erilainen. Mutta meilläkin täällä Suomessa se on ollut sellainen aikoinaan, ennen kuin on tullut tämä teollistuminen ja materialismi tänne, niin me ollaan hahmotettu luontoa elävänä olentona ja meillä on ollut jokaiselle kasville ja elementille omat haltiansa ja nimensä ja me ollaan laulettu niille runolauluja ja ollaan kerrottu niistä ja rukoiltu niille ja annettu niille lahjoja. Että ne on ollut osa tätä suurta luomakunnan perhettä, mitä me ollaan oltu osana. Että se on ehkä semmoinen asia, joka saattaa tuntua pelottavalta monelle, että ajattelee, että jollakin tavalla voi niin kuin menettää oman uskottavuutensa tai oman järkensä, jos uskoo tällaisiin asioihin tai jos puhuu näistä, mutta no, mä nyt ainakin tämän podcastin aikana todistan olevani aivan ylpeästi tämmöinen niin kuin väärin ajattelija meidän kulttuurissa, että mä en tosissaan niin kuin pelkää sitä, että näistä asioista voi puhua ja pitääkin puhua ja pitää elvyttää se takaisin. Mä koen se meidän todellinen luontoyhteys, joka on paljon paljon syvempää kuin vaan saunominen ja uiminen ja metsässä kävely, että se on ihan siis sielua eheyttävä koti meille se luonto. Kyllä, kyllä mäkin näin koen, että niin se luontoyhteys ja varsinkin kesäaikaahan me suomalaiset tunnetaankin se tosi voimakkaana ja mä luulen, että ne on juuri tommosia intuitiivisia kokemuksia, niin kuin sä sanoitkin tuossa, että kyllähän jokainen tuntee sen niin kuin auringon valon ihollaan ja sen paljain jaloin kävelyn luonnossa, sen vaikka puun juurella istumisen, niin mehän ollaan monesti tosi onnellisia esimerkiksi kesäaikaa, mutta suomalaisilla on paljon vahvempi se luontoyhteys silloin myös. Et sitten täällä tulee toi karu talvi ja ollaan useita kuukausia tavallaan ilman sitä kosketusta luontoon, niin sen tuntee ehkä niin kuin voimakkaampana myös niin kuin sitten kesäaikaan täällä Pohjolassa. Mä en tiedä, onko mä hoksannut kysyä kaikkea sulta. Tuleeko sulla joku teema mieleen, josta olisi ollut vielä hyvä puhua vai ollaanko me saatu silleen niin kuin suurin piirtein käsiteltyä niitä teemoja, mitä pitikin? Kyllä me ollaan aika hyvin mun mielestä käyty näitä läpi. Ehkä semmoinen kysymys niin kuin ihmiselle, minkä haluaisin esittää, on, että luotatko niin kuin enemmän laboratoriossa luotuihin synteettisiin, kemikaalisiin lääkkeisiin vai luonnon kasveihin?
ja sitten miksi se on niin. Ja ehkä niin kuin pohtia sitä, että mistä se johtuu. Joo, toi on oikeasti ihan älyttömän hyvä kysymys ja mun mielestä niin kuin tähän väärinajatteluun kuuluu se, että meidän pitää pystyä katsoa asioita ja myös niin kuin tutkailemaan erilaisista näkökulmista. Ja kyllähän tämä niin kuin kasvien voima ja kasvilääkitseminen, niin kyllähän sen ympärillä pyörii sellainen kummallinen tabu ja vähättely, niin mun mielestä siitä tietoisuutta täytyy tuoda ihmisille ja täytyy niin kuin uudelleen puhua niistä kasveista ja tuoda sitä meidän menetettyä muistia myös takaisin tähän meidän yhteisöön ja yhteiskuntaan. Mä voisin kysyä Henna sulta nyt sen toisen kysymyksen, minkä mä oon esittänyt kaikille tämän podcastin vieraille. Eli onko sulla jotain ajatuksia tai terveisiä väärinajattelijapodcastin kuuntelijoille, mitä sä haluaisit vielä sanoa? Mä ehkä haluaisin tuoda sen niin kuin aiheen vielä tässä, että kuinka trauma voi olla portti paljon merkityksellisempää ja kauniimpaa elämää. Että mun omalla kohdalla esimerkiksi kävi niin, että se mursi kyllä paljon itsessä, mutta se myös mursi paljon sitä, mikä ei ollut totta ja mikä oli väärää ja mikä oli satuttavaa omassa itsessä. Että jos me voidaan ottaa trauma sellaisena mahdollisuutena niin kuin hiljentyä oman itsen ääreen ja elämän ääreen ja kysyä uudelleen ne kysymykset, että mikä mun elämässä on oikeasti merkityksellistä, mikä on kaikista tärkeintä mun elämässä, niin usein se vastaus tulee sieltä syvältä niiden haavojen kautta, että no itse asiassa kaikista tärkein asia on rakkaus. Kuinka oppia ottamaan vastaan rakkautta elämässä? Kuinka oppia antamaan rakkautta muille? Kuinka antaa rakkauden olla se kompassi ihan kaikessa, mitä tekee? Ja sitten sen, niin kun ne prioriteetit muuttuu ja alkaa ymmärtää, kuinka valtavan hieno lahja tämä meidän elämä on, ja kuinka sitä ei voi mitenkään ottaa itsestäänselvyytenä, kuinka se voi keltä tahansa meiltä niin kuin livetä käsistä seuraavassa hetkessä. Me ei kukaan tiedetä, milloin me täältä lähdetään. Niin se voi antaa myös semmoisen suuren rauhan siitä, että meidän ei tarvi kilvotella tai hakea mitään ihmeellistä omassa elämässä. Että kaikista tärkeintä on vaan se rakkaus. Ja se eheytymisen matka, niin miten hieno matka se on loppujen lopuksi. Et jos mä saisin valita, että mä en olisi ikinä käynyt niitä kaikista kivuliaimpia kokemuksia läpi mun elämässä, niin mä tiedän, että ne ei olisi kasvattanut mua sellaiseksi ihmiseksi, kun mä nyt oon. Ja mulla ei olisi sitä samanlaista myöskään valmiutta kohdata toisia ihmisiä, jotka on kärsinyt elämässä. Eli siitä on muuttunut sen eheytymisen matkan myötä lahja. Että on tärkeää, että me ei myöskään identifioiduta siihen kärsimykseen, vaan tunnistetaan se osana sitä eheytymisen matkaa. Ja aina uudelleen kysytään ne tärkeät kysymykset, että mistä mä tuun ja mihin mä oon menossa. Ja se vastaus on aina rakkaus. Sieltä me tullaan ja sinne me palataan vielä uudestaan. Ja mä näen, että meidän tehtävä ihmisenä on tuoda sitä sanomaa, niin kuin kaikkea, mitä me tehdään. Antaa rakkauden ohjata. Juuri näin. En kyllä voi tuohon mitään lisätä. Että nämä oli kyllä ihan mielettömän hienot päätössanat tälle meidän podcastille. Sähän oot vähentänyt tuota sosiaalisessa mediassa oloa, mutta niin mistä sut löytää, missä päin maailmaa sä vaikutat tällä hetkellä? Jos joku ihminen kiinnostuu esimerkiksi ayahuascasta, niin missä hän voi tutkia näitä asioita? Onko jotain tiettyä nettisivua esimerkiksi, mitä sä suosittelisit, missä tutustua asioihin? Mitäs? Joo, no mun omat nettisivut on hennamaria.community, hennamaria.community.
Sitä kautta saa sähköpostilla mun yhteyttä. Sitten mulla on myös mun Telegram-kanava. Jos etit Henna Mariaa, niin se löytyy sieltä myös. Ja niin mä tosiaan lähdin Facebookista ja Instagramista sen myötä, kun mä oivalsin, että mitä siitä metaversesta niin kun ollaan tekemässä ja millä tavalla ne liittyy kaikkeen siihen, mikä on väärinpäin kääntynyttä ja pimeätä tässä maailmassa, niin mä lähdin sieltä sen takia pois. Mutta toki meille on tulossa oma uusi alusta tämän kotiinpaluuheimon myötä, eli kotiinpaluuheimo.fi, ja siellä tulee olemaan myös semmoinen ikään kuin somepuoli, niin siellä mä tuun olemaan kyllä aktiivisesti läsnä, ja sieltä mut löytää myös sitten heti, kun me saadaan sivut auki tässä seuraavien viikkojen aikana. Ja sitten jos haluaa tutustua tähän aiheeseen enemmän ja oppia esimerkiksi ajovaskasta, niin mä suosittelen tämmöistä kirjaa. Mä oon itse kyllä myös kirjoittamassa aiheesta kirjaa, ja se tulee myös suomen kielelle. Mutta mun kollega ja ystävä Joseph Tafur on kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin The Fellowship of the River. Ja suosittelen todella lämpimästi. Se itse asiassa kertoo tarinoita myös mun omasta opettajasta, se Ricardo Amaringo, joka on Joan opettaja, niin se oli myös meidän, mun ja mun miehen opettaja, niin se on myös siitä mielenkiintoinen. Mutta tämä on tosi, tosi hyvä kirja, koska tämä kertoo tämän Josephin tarinan siitä. Hän on siis länsimaisen lääketieteen lääkäri, joka tuli oppimaan amazonialaista kasvilääkintää. Ja se niin kuin luo sillan näiden kahden maailman välillä, ja se on siitä tosi merkittävä teos. Ja sitten toinen, mitä mä kanssa suosittelisin, olisi ehkä tämmöinen. Tämä on psykologin kirjoittama kirja, Listening to Ayahuasca. Mä en tiedä, onko näitä suomennettu kumpaakaan, mutta nämä kaksi kirjaa on ehkä semmoiset niin kuin mulle kaikista niin kuin ehkä parhaimmat kirjat kuvaamaan silleen, realistisesti ja niin kuin hyvässä valossa, niin kuin semmoisessa oikeanlaisessa valossa sitä, mitä se on se ajovaskan kanssa työskentely. Että se ei ole mitään trippailua tai mitään semmoista niin kuin kokeiluhommaa eikä jotain huumeiden vetämistä, vaan se on nimenomaan itsensä eheyttämistä ja niin kuin uudelleen luomista tietyllä tapaa. Joo, ihan ehdottomasti, ja laitetaan noita sun yhteystietoja myös tuohon videon kuvauskenttään, niin ihmiset sitten löytää tuonne sun kotisivulle, ja voidaan merkitä nuo kirjatkin tonne. Joo. Ja tähän loppuun voisin katsojille ja kuulijoille todeta, että jos sä oot tykännyt tästä mun ja Henna-Marian juttutuokiosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Jos haluat, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa ja jätä totta kai lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää näistä voimakasveista ja ayahuascasta ja ylipäätään näistä teemoista, mitä me käsiteltiin tämän podcastin aikana. Ja ihan valtavan isot kiitokset, Henna. Tämä oli niinku todella hieno juttutuokio, niin minä kiitän ihan valtavasti. Kiitos, kun ennätit mukaan. Kiitos Antti tosi paljon. Tämä oli ihana keskustelutuokio. Ja kiitos myös kaikille teille, jotka olette olleet tässä mukana katsomassa. Joo, kiitos myös omasta puolestani. Ja mä uskon, että tämä on erittäin hyvä keskustelun avaus ja näitä tarvitaan, että me voidaan saada niinku perspektiiviä asioihin ja myös oppia sitä niin kuin viisautta, mikä me ollaan unohdettu ehkä tuossa matkan varrella, niin mä luulen, että tässä ollaan niin kuin aika semmoisien ikiaikaisten asioiden äärellä tässä podcast-jaksossa. Toivon niin. Mutta tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! Moi moi!